Mä ajattelin, että koska täällä voi olla myöskin uusia henkilöitä, niin mä ihan vähän ehkä nopeutetulla kaavalla menen läpi tuosta meidän. Ja se on saman, minkä aloitin edellisellä kerralla. Mä oon siis Eeva-Maria Viitanen, mä oon täällä Suomen Romaninstituutin tutkijalehtorina ja myöskin siis Tiedeinstituuttifoorumin aikaisempana puheenjohtajana. Tämä on nyt todellakin viimeiset 2 tuntia siinä hommassa ja erittäin miellyttävät sellaiset myöskin. Kaikille niille, jotka tuossa eivät ehkä vielä nähneet ohjelmaa, meillä on tullut pieniä muutoksia. Sanni Kontulan web joutui peruuttamaan viime hetkessä, ja sitten Japanin instituutin Arne-Maria Viljanen siirrettiin loppuun, koska hän on vasta saapumassa Tokiosta, että saamme todella ihan tuoretta verta tähän esiintymislavalle ihan pian. Mutta ensiksi siis ihan muutama sana suomalaisista tiedeinstituuteista. Meillä on 17 instituuttia ulkomailla, joista 4 tekee pääasiassa tiedettä. Rooma, Ateena, Lähi-Itä ja Japani. Ja sitten meidän mukana Tiedeinstituuttifoorumissa, joka on näiden instituuttien yhteistyöelin, on sitten myöskin Lontoo, Madrid tai Instituto Iberoamerica. Eli he toimivat myös Latinalaisessa Amerikassa ja Pietari ja Saksa. Eli meitä on yhteensä 8 siinä mukana. Ja Tiedeinstituuttifoorumi tekee tämän tyyppisiä tapahtumia, eli toimii yhteistyöelimenä. yhteisten tapahtumien järjestäjänä. Rooman instituutti perustettiin jo 1950-luvulla, ja nämä myöhemmät, nekin ovat ehtineet suurimmaksi osaksi ihan aikuisikään tuonne 20 vuoden yli jo, ja todellakin meillä tämmöinen tieteen kansainvälistyminen on ollut jo hyvin pitkäaikainen prosessi, vaikka siitä aika äskettäin vastaan täällä Suomessa oikeasti ruvettu puhumaan enemmän. Instituutti toimii aika eri tavalla, mutta yhteistä niille on kuitenkin se, että me tarjotaan hyvin toimiva sillanpääasema tutkijoille meidän omalla toiminta-alueella. Et parhaimmillaan sieltä tulee koti, eli jonkinnäköinen asumus, ja meillä on residenssit ainakin Roomassa ja Ateenassa. Lisäksi voi saada työtilan esimerkiksi yhteistyöyliopistosta, niin kuin Madridilla on Complutense-yliopiston kanssa. Siellä on kirjastoja ja muita työtiloja myöskin sitten instituutissa itsessään. Lisäksi meillä on tietysti erilaiset verkostot sekä kollegoihin että tutkimuslaitoksiin. Ja tämä kaikki helpottaa tietysti tutkijan siirtymistä ulkomaille huomattavasti. Sen lisäksi, että me tarjotaan tällaista infrastruktuuria tutkijoille, niin tietysti tarjotaan kaikennäköistä muuta. Meillä on koulutusta lähinnä yliopistotasoisille opiskelijoille, mutta myöskin esimerkiksi täydennyskoulutusta suomalaisille opettajille, jotka käsittelevät jollain tavalla meidän keskeisiä aloja, jotka on yleensä humanistisia tai yhteiskuntatieteitä. Lisäksi on harjoittelupaikkoja opiskelijoille, työpaikkoja tutkijoille ja tietysti jonkin verran myöskin rahoitusta yleensä yhteistyössä muiden säätiöiden kanssa. Sen lisäksi, no sitten voi tietysti kysyä, että minkälaista tutkimusta näissä instituuteissa yleensä ottaen tehdään. Me ollaan tehty aika paljon erilaista tutkimusta, pääasiassa ehkä tähän mennessä lähinnä menneisyyteen liittyvää, eli historiaa, arkeologiaa, kielitiedettä, mutta myöskin monia muita aiheita on käsitelty. Tässä olen ottanut esimerkiksi ihan muutaman, koska minun täytyy edelleenkin sanoa, että noi edellisen session puheenvuorot olivat aivan fantastisia myöskin sen takia, että suomalaiset on aina tarttuneet ikään kuin kovin vaatimattomiin aiheisiin ja saaneet niistä esille aivan mielettömiä asioita. Tuossa ensimmäisessä sessiossa oli tuo Biodenialla Karttosen tutkimus paavillisten lähettiläiden nimistöstä, joka on niinku auttanut. Ah, ihana, Japani saapui. joka on auttanut ja edelleenkin auttaa tutkijoita paavillisen historian tutkimuksessa. Ja samaten myöskin, jos puhutaan roomalaisista tiilileimoista, eli tiilin paimentuista erilaisia nimiä, pääasiassa erilaisia nimiä ja sisältävistä teksteistä, niin niiden kautta ollaan myöskin päästy käsiksi aivan uudella tavalla roomalaisen talous- ja sosiaalihistoriaan ja pystytty näkemään se, että miten roomalainen ylimystö osallistui tuotantotoimintaan, vaikka kirjallisten lähteiden perusteella ei pitäisi, olisi pitänyt näin olla, ja että myöskin naisilla on ollut siinä oma merkityksensä. Eli ollaan tartuttu aiheisiin, joihin muut eivät ole halunneet tutkia. Sitten on tehty myöskin aika paljon arkeologiaa. Ateenassa se on ollut vähän pakko, koska siellä lainsäädännön mukaan tiedeinstituutit ovat aina myöskin arkeologisia kouluja.
Ja siellä on maalla ja merellä erilaisissa kohteissa tehty huomattava määrä tutkimusta. Lisäksi ollaan tutkitaan tietysti myöskin nykyaikaa, koska se on kuitenkin aika tärkeää myöskin meille. Ja se on ehkä enemmän näiden pääasiassa kulttuuria tekevien instituuttien työsarkaa. Siellä on esimerkiksi työ, sen tulevaisuus, yleensä työhyvinvointi on hyvin keskeisiä aiheita. Lontoossa esimerkiksi Brexit on sellainen aihe, jota varmasti katsotaan vielä aika paljon lähivuosina, varsinkin ehkä tänä vuonna. Japanissa ikääntyminen on ollut sellainen aihe, jota on käsitelty aika paljon. Ja sitten on tietysti myöskin maahanmuutto, joka liittyy myöskin tähän meidän seuraavan puhujaan, joka tuossa jo kiihkään odottaa pääsyä lavalle. Eli Madrid, Saksa ja Lähi-itä ovat ottaneet tutkimusaiheekseen arabilaisen islamilaisen kulttuurin eri aikakausina, että miten liike varsinkin sieltä on tapahtunut sitten Euroopan suuntaan, niin ehkä myöskin toisin päin. No, mutta nyt siis pääsemme itse tähän toisen session ohjelmaan. Eli me ikävä kyllä tosiaan Sanni Kontula-Webb ei päässyt paikalle, ja nyt aloitamme. Vaihdamme vähän järjestystä, että Anna-Maria Viljanen varmasti ehtii paikalle. Joten aloitetaan nyt Saksan instituutilla ja sen johtajalla Laura Hirvellä. Ja kun mä sanon, että Laura on kansatieteilijä, niin kuinka moni teistä ajattelee välittömästi esimerkiksi rukin lapoja ja riihien tyyppejä eri puolilla Suomea? Kun nyt aiheena on tässä sessiossa myöskin sitten erilaisten aiheiden valinta ja kuinka se vaikuttaa, kuinka paljon oman tutkijan rohkeus vaikuttaa siihen. Ja Lauran aiheenahan on ollut intialaisten sikhien maahanmuuttajien ajatukset elämästään sekä Suomessa että Kaliforniassa. Joten aika erilainen aihe ja varmasti muuttaa meidänkin käsityksiä siitä, että mitä kansatiede voi olla kaiken kaikkiaan. Joten ole hyvä, Laura. Kiitoksia. Saatut vaihtaa sen, kiitos. Joo, hei kaikille ja kiva olla täällä Helsingissä, tässä lumisessa Helsingissä, Berliinissä tulee vaan räntää ja tavallista sadetta alas, eli nämä maisemat ovat hetkeksi ainakin aika ihania katsella. Tulen tänään puhumaan teille sikkien kokemuksesta täällä Suomessa, mutta aiheena oli pioneerit ja nyt tämä ensimmäinen sessio, niin kuin, että puhuttiin pioneeritutkijoista ja jollain tavalla, niin kuin, että olen omalla alalla, eli sikkitutkimus Suomessa myös pioneeri, kun ei kukaan aikaisemmin ole tätä tutkinut, mutta en nyt kyllä lähte vertaamaan mun kokemuksia näihin aikaisempiin esimerkkiin. Käytän tätä tilaisuutta kertoa vähän sen Suomen-Saksan instituutista. Me ei olla yhtä vanha kuin esimerkiksi Villa Lante siellä Roomassa. Me ollaan nyt 25 vuotta toiminut ja ollut siellä saksankielisessä Euroopassa aktiivisia aina siellä Berliinissä. Juuri muutettiin nyt syksyllä uusiin tiloihin Friedrichstraßella. Te, jotka tunnette Berliinin tai tarvitte hyvän syyn matkustaa sinne, olette tervetuloa käymään meillä tiistaisin ja torstaisin, ollaan auki. Meidän tehtävä siellä on olla aktiivinen, ei vain Saksassa, mutta koko saksankielisessä Euroopassa, eli myös Itävallassa ja Sveitsissä. Ja meidän toimialueet ovat kulttuuri ja tiede pääsääntöisesti. Tässä on pari lukuja. 2017 järjestettiin tai oltiin mukana järjestämässä 150 tapahtumia, ja niin kuin eräs meidän harjoittelijasta huomautti, että sehän tarkoittaa, että me joka kolmas päivä tehtiin vuodessa jotain ympäri saksankielistä Eurooppaa. Meillä on aina tärkeää, että jos me tehdään jotain, että tehdään yhdessä partnereiden kanssa, että vaikutukset ovat pitkäkestoisempia kuin se yksi hetki, kun vaikka yksi seminaari tapahtuu. Ensi vuonna Suomi tulee olemaan isosti Viinissä näkyvillä, kun Suomi valittiin Vienna Design Weekin partnerimaaksi, ja me koordinoidaan tätä ohjelmaa sinne. Tutkimustaustasta, eli ennen kuin aloitin 4 vuotta sitten johtajana Suomen-Saksan instituutissa, olin tutkijana täällä Helsingin yliopistolla etnologian alalla ja väittelin aikoinaan Jyväskylän yliopistosta
joku teistä saattaa ihmetellä mun ihmeellistä ehkä suomen kieltä, että kyllä mä oon alun perin Saksasta kotoisin, mun äiti on suomalainen ja hirvisukunimi on mun miehen. Eli tämä on tämä identiteettivastaus heti tähän alkuun, kun aina sitä saa selitellä ja siellä saksankielisessä Euroopassa tämä on aina hyvä sisäänheitto, että kun mä selitän, mitä hirvi tarkoittaa, eli Elch, se jää kaikille ainakin mieleen, se nimen, sukunimen tarkoitus. Väitöskirja siis tein sikki maahanmuuttajasta ja tutkin heitä Suomessa ja Kaliforniassa ja väittelin 2013 vuoden alussa ja tein sitä tutkimusta etnografisen menetelmiin, mitä tarkoittaa, että tein kenttätyötä, haastattelin sikki maahanmuuttajat ja myös heidän lapset. Olin siellä paikan päällä, osallistuin esimerkiksi temppelissä pidettävissä tapahtumiin, olin myös häissä mukana, olin myös syntymäpäivissä mukana ja pidin siitä kenttätyöpäiväkirjaa ja valokuvasin. Ja tämä oli sitten se aineisto, jonka pohjalla tein sitten mun väitöskirjatutkimuksen. Sikit Suomessa, mä en tiedä miten moni teistä ties, että sikkeä on Suomessa, ja miten moni, kun äsken puhuttiin, että kysyttiin, että missä hän Ami menee, ja sitten tuli tieto, että hän menee Hämeentiellä. Eli Hämeentien kohdalla on yksi gurdwara. Moni teistä on ehkä jo kävellyt siitä ohi. Sitä ei kyllä näke, että jos verrataan tähän kuvaan, tämä kuva on gurdwara siellä Kaliforniassa, Yuba Cityssä, jossa sikit ovat jo olleet yli 100 vuotta, ja heillä on monta tällaisia hienoja rakennuksia, tällaiset niin sanotut purpose-built temples. Suomessa gurdwarat ovat alun perin olleet ensin jossain kotona, eli pidettiin gurdwaratemppeli, pidettiin siellä uskonnolliset niin kuin, että tapahtumat, ja nyt Hämeentiellä, niin kuin, että sikeillä on ollut jo jonkun ajan oma temppeli siellä sellaisessa vanhassa toimistossa. Ja usein sikit ovat yrittäjänä töissä ravintoloissa. Se tarkoittaa ensisijaisesti tällaiset pubit ja baarit ja varsinkin siellä Kallio-alueella, Vantaalla, siellä päin he asuvat ja siellä päin he myös ylläpitävät tällaiset ravintolat. 2015 niin kuin arvio oli, että noin 600 sikkiä asuu Suomessa. Se on vaikea, niin kuin, että laskee, kun he ovat niin pieni, niin kuin, että uskontoryhmä, siitä ei ole mitään luotettavia niin kuin, että tilastoja. Et osittain se pohjautuu sen mukaan, mitä sikit itse arvioi. Osittain se pohjautuu siihen, miten monta Singh ja Kaur sukunimisiä ihmisiä asuvat Suomessa, kun Singh on yleisin ja tyypillisin sukunimi sikki miehellä ja tarkoittaa leijonaa, ja Kaur eli princess tarkoituksena on usein sitten niin kuin, että naisten sukunimiä. Tämä on ollut sellaista tavallaan, niin kuin, että sen perusteella on niin kuin, että yritetty arvioida, että miten monta sikkiä täällä Suomessa asuu. Ja voi myös katsoa, että miten paljon puhuu punjabia, kun sikki tulee sieltä Pohjois-Intiasta, ja siellä on punjabi on äidinkieli, eli jos katsoo tilastot Suomessa, miten moni on antanut punjabin äidinkieleksi, että siitäkin voi arvioida, että miten monta sikkiä ehkä asuu Suomessa. Mutta aiheena oli, että tieteenpäivien aihe on rohkeus, mun mielestä oivallinen niin kuin aihe siitä rohkeudesta poimi vielä seuraavaan aiheen, eli pioneerit tutkimuksen kentällä tai pioneerit, ketä me tutkitaan jollain tavalla. Ja kun tein tätä tutkimusta, tässä oli aina niin kuin, että puhetta varsinkin Kaliforniassa, totta kai kun siellä englanti sit on äidinkieli, siellä puhuttiin, että the Sikh pioneers when they came 100 years ago. Ja niitä tarinoita siitä, että millä tavalla he tulivat Kaliforniaan ja minkälaisia niin kuin matkoja heillä oli siihen aikoihin. Se on hirveän niin kuin, että kiinnostavaa ja sikit Suomessa, niin kuin, että tämä on tällainen aika yleinen, niin kuin, että tavallaan jos katsoo, niin kuin, että sikkitutkimuksia vertailee esimerkiksi sikit Suomessa, sikit Norjassa, sikit Kaliforniassa, sikit Singaporessa, että yleisin niin kuin, että tavallaan tapa, miten sikit tulee maahan, on se, että ensin tulevat nuoret miehet, tulevat usein ryhmissä, ja
myöhemmin sit seuraa perhe, jos on mahdollista. Et esimerkiksi Kaliforniassa oli sellainen aikakausi, että se ei ollut millään tavalla mahdollista hakea perhettä Kaliforniaan, että siinä elettiin sit eristyksessä monta vuotta. Mutta miehet ovat ikään kuin ensimmäiset pioneerit täällä ollut Suomessa. He tulivat noin 80-luvun alussa ja tämä oli silleen kiehtova keissi, tämä Suomen keissi, kun tämä on aika myöhäinen, niin kuin yleensäkin niin kuin Suomihan muuttui tällaiseksi niin kuin maahanmuutto, eli tällaiseksi niin kuin, että immigration country, jossa niin kuin, että enemmän ihmiset muuttaa ulkopuolelta sisään kuin Suomesta ulos. Tähän tapahtui vasta joskus niin kuin 80-luvun tienoilla, että Suomihan oli aina tällainen niin kuin Portugali ja Italiakin esimerkiksi, että siinä on kiinnostava yhtäläisyys Pohjois-Euroopassa ja sit Etelä-Euroopassa, että nehän oli enemmän tällaiset niin kuin, että emigration countries, että mentiin Ruotsiin Suomesta, mentiin Pohjois-Amerikkaan. Mutta 80-luvulla tuli sit myös tällaiset niin kuin, että non-European maahanmuuttajat Suomeen. Ja tämä on aina niin kuin, että mun mielestä niin kuin, että tällainen, mitä yhdistää usein, kun kysyy ihmisiltä, no miksi juuri Suomi? Ja yleinen vastaus oli, niin kuin kysypäs minulta, että miksi mä olen täällä Suomessa. Ja tavallaan, niin kuin, että onko se sitten sikki maahanmuuttaja, tai jos on vertailut niin kuin esimerkiksi tutkimuksessa, kun kysytään, niin kuin, että vaikka niin kuin opiskelijat, Erasmus-opiskelijat, no miksi sä sitten tulit Suomeen? Aika usein se vastaus on, että no mun piti mennä Ruotsiin, mutta. Ja tämä oli niin kuin, että tässäkin niin kuin, että aika usein se keissi, että matka piti mennä jonnekin ihan muualle, ja sitten sattuman kautta laivakin päätyi Helsinkiin ja sieltä mentiin katsomaan, minkälainen tämä kaupunki on. Tai haettiin opiskelemaan ja joku sitten kertoi, että Suomi ja Ruotsi ovat hyvät maat ja sitten, että sai paikan Suomessa ja sinne sitten meni. Mutta sitten, että tämä on maahanmuutossa aina kiinnostava ja nykyäänhän tietysti, että me tiedetään sen myös, että miten isossa roolissa sosiaalinen media on, että puhuttiin siitä, kun tehtiin kuva Angela Merkel ja yksi pakolainen. Se kuvahan levisi aika nopeasti sosiaalisessa mediassa ja oli vain yksi palapeli siihen, että Saksasta tuli tällainen, että that's a good place to go, tämä on hyvä paikka, sinne mennään. Ja jo 100 vuotta sitten, kun tein tätä vertailevaa tutkimusta Kaliforniassa asuvien sikkien kanssa, jo heillä oli tällainen oma kirjeiden kautta kerrottiin, miten hieno maa on Kalifornia asua. Ja Suomen kohdalla oli sama, että kerrottiin, hei, että tässä on niin kuin, että hyvä olla, täällä on niin kuin, että puhdasta, täällä on turvallista, että on täällä vähän kylmä, mutta kyllä tänne kannattaa tulla. Ja pioneerit oli niin kuin, että ne, jotka tänne tuli ensimmäisenä, ja heillähän oli se haaste, että ihan siitä käytännön asioista. Sikeillä, niin kuin tiedätte ehkä, moni heistä käyttävät turbaania. No se, että turbaani herättää ihmetystä ja keskustelua, jos olet ensimmäinen ja ainoa ehkä Helsingissä, joka käyttää turbaania, että se on ehkä itsestään selvyys, että se on just sellainen kokemus, josta pitää ikään kuin päästä eteenpäin. Mutta sitten tällainen asia, mitä oli kiinnostava, kun Suomen sääolosuhteet ovat tällaisia. Jos täällä on niin kylmä tai sellainen tietty kostea, niin kuin, että ilma, se turbani enää pysyy kasassa. Että heidän piti keksiä sit keinot, että miten se saa tiivimmäksi. Ja ihan tällaiset pragmaattiset ikään kuin kysymykset. Tai jos on niin kuin, että sunnuntaisin täällä ulkona on 20 astetta pakkasta, suomalaiset sikki naiset haluavat niin kuin pukea silloin sunnuntaisin, varsinkin sit siihen omaan salvarkamiisiin, heidän vaatetukseen, joka ei ole todellakaan tarkoitettu tähän niin kuin lumihankeen. Et siinä sit niin kuin pitää miettiä, että millä tavalla niin kuin, että pukee, että, niin kuin, että se perinteinen pysyy ikään kuin, niin kuin ennallaan, mutta sitä adaptoidaan sit olosuhteisiin. Syy, miksi että tultiin tänne, että on sellainen, jos sanotaan näin, sellainen general, että etsitään parempia mahdollisuuksia. Usein se oli niin, että heillä oli perhe toimeentulee siellä Punjabissa, mutta että haluttiin, että tulevaisuus, varsinkin että lapsille että vielä paremmat mahdollisuudet edetä elämässä. Niin kuin tiedätte, intialaisessa yhteiskunnassa se ei ole yhtä helppo, että Suomessa että tällainen tasa-arvomaata on helpompi edetä yhdestä sosiaalisluokasta esimerkiksi toiseen.
Pioneerin haasteet sit oli tietysti myös tällaisia, tai aina on, jos niinku maahanmuuttaja tulee tänne, niinku, että tämä kielen oppiminen, ja siinä, niinku, että sitten sikki maahanmuuttajat aika nopeasti niinku oivalsi sen, että jos on tällaisessa palvelusektorilla, kuin esimerkiksi ravintolassa töissä, te kaikki tunnette ehkä jenkkitarina, tämä maahanmuuttotarinahan sanotaan from rags to riches, from the dishwasher to millionaires. Ja se dishwasher, se syy miksi, että tämä dishwasher, eli mä oon tiskaajana jossain ravintolassa tai baarissa, on oikeasti hyvä paikka ikään kuin aloittaa työtä teko on se, että siihen ei vaaditaan minkälaista että kielitaitoa tai minkälaista erityistä osaamisesta, mutta sä oot koko ajan niin kuin kontaktissa niin kuin, että muu henkilökunnan kanssa, ja sitten sinulla on niin kuin, että myös ne asiakkaat siinä. Ja siinä niin kuin, että kehittyy sellainen, niin kuin, että ravintola-ala varsinkin, niin kuin, että se oli ihan selkeä, niin kuin, että sellainen ikään kuin polku, miten sikki maahanmuuttajat löysivät oman paikan tässä niin kuin, että työmarkkinalla. Eli tullaan tänne, aloitetaan niin kuin, että tiskaamaan jotain niin kuin, että astiat ja opiskellaan kieltä siellä niin kuin kontekstissa, opitaan, miten sellainen ravintola pyörittäminen toimii. Sitten pyydetään, että setä serkku yleensä niin kuin, että antaa ylennyksen, että saa välillä myös olla siellä tiskin puolella ja tarjota siellä juomat tai ruuat, ja parannetaan taas kielitaitoa pikkuhiljaa. Ja sitten jossain vaiheessa, kun on ymmärretty, miten tämä koko homma toimii ja miten ravintolapyörittäminen toimii, kieli on sen verran niin kuin, että hyvällä tasolla, että pystyy perustamaan omaa yritystä jonnekin, niin kuin, että omaa ravintolaa jonnekin, sitten usein he tekevät sen, ja sitten heillä on taas mahdollisuus niin kuin pyytää serkkua tai veljeä tai siskoa tulla Intiasta niin kuin, että työskentelemään siinä ravintolassa, ja he taas käyvät ikään kuin sitä polkua niin kuin, että läpi. Tämä yhtälö, niin kuin, että siinä on se, että työ tietysti niin kuin, että tuo sellaisen niin kuin, aseman tässä yhteiskunnassa, ja kieli on varsinkin Suomessa niin kuin, että erityisen tärkeä sitten, että ymmärtää ainakin perusasiat. Ja se oli kiinnostava, että moni sikki, kun haastattelin heitä, he ihan tietoisesti pyysi esimerkiksi työvuoroja, että oliko se sitten ravintolassa tai postissa, he ihan tietoisesti pyysivät työvuoron suomalaisen kanssa. He sanoivat, että mä en halua tehdä, että kun että meikäläiset on siellä, mä haluan kuin suomalainen töissä. Ja sitten oli ihania tarinoita, miten heillä oli sit yksi, kun oli postissa töissä, sanoi, että siinä oli sitten, että mun kollega suomalainen, että joka päivä hän opiskeli mun kanssa suomea, ja sitä kautta opin sit sitä suomea. Tämä etäisyys niin kuin, että Suomeen, niin kuin, Suomesta sit, niin kuin kotimaahan niin kuin, että on tietysti tällainen haaste, jos tulee ensimmäisenä tänne. Ja mä luulen, että tämä on sellainen asia, mitä tästä 10-20 vuotta eteenpäin, niin kuin, että esimerkiksi mun tyttärelle, joka on nyt 12 vuotta, hän on nyt muuttanut 3 kertaa elämässä, ja hän on edelleen koko ajan kaikkien kavereiden kanssa niin kuin, että WhatsApp-keskustelussa, Instagramissa, niin se on ihan sama, että onko se kaveri nyt jossain Helsingissä tai onko se nyt jossain niin kuin, että Berliinissä tai jossain niin kuin, että Vehunkylällä siellä Keski-Suomessa, että hänellä on koko ajan kanavat auki, että hän voi niin kuin, että olla tällaisessa kommunikaatioketjussa, että hänen kaveripiiri on aika tällainen transnationaalinen. Ja se on mahdollinen. Ja mä luulen, hänelle se voi olla aika vaikea joku päivä hahmottaa sitä todellisuutta, mitä tarkoitti olla yksinäinen jossain sen jälkeen, kun sä oot muuttanut jonnekin. Eli mun äiti, kun muutti aikoinaan Suomesta Saksaan, niin kuin, että ja se oli se aika, kun niin kuin, että lähetettiin kirjeitä, se kesti pitkään ennen kuin tuli vastaus, puhelun soitto maksoi yli 100 euroa, ja matkatkin oli todellakin kalliita. Ja siinä mielessä, niin kuin, että muuttaminen maahasta toiseen on kyllä aika paljon muuttunut, että ei enää ole ehkä sitä samalla tavalla tätä yksinäisyyskokemusta, kun se oli ehkä 50 vuotta sitten vielä. Tässä oli vain niin kuin esimerkki siitä, että miten niin kuin
tällaista, että mun mielestä on aina tärkeää pitää mielessä, että kun puhutaan maahanmuuttajasta, puhutaan sikkimaahanmuuttajasta, puhutaan pakolaisista. Ja totta kai, että meidän, tai voidaan sanoa, että joku tulee vaikka joku ryhmä tulee sen takia, kun heillä on aviomies tai avionainen täällä odottamassa. Tai joku toinen sanoi, että tulee että opiskelun takia. Mutta aika usein ne on aika kompleksia, että se ei ole vain yksi syy, se on monta syytä. Ja aika että yksilötasolla, että eroavat ikään kuin toisistaan. Ja se maahanmuutossa, että on sellainen, kun katsoo niitä maahanmuuttotarinoita, tai myös pakolaisten tarinoita, että minkä takia joku päättyy sit, mihin hän päättyy. Se sattuman tai sellainen onni, epäonni, miten sitä nyt kutsutaan, että silläkin on yllättävän iso sit rooli. Mitä oli tutkimuksen tulokset, kun mä lähdin pohtimaan sitä vertailevassa mielessä, että miten sikkimaahanmuuttajat, jotka ovat asuneet noin 20-30 vuotta Suomessa, minkälaiset kokemukset heillä oli Suomessa versus sikkimaahanmuuttajat ja heidän jälkeläiset, jotka olivat asunut Kaliforniassa, sikit on ollut Kaliforniassa yli 100 vuotta, että minkälaisia kokemuksia heillä oli. Ja tällainen yksi ehkä että tärkein löytö tai tällainen mielenkiintoisen, kun puhutaan identiteeteistä, oli se, että ja tämä pitää nyt vielä korostaa, tämä tutkimus on tehty ennen Trumpia. Ja tässä että olisi oikeasti oivallinen että kysymys, että monet tutkimukset, jotka ovat maahanmuuttajat tutkinut, että korostaa sitä, että Jenkeissähän on tällainen iso tarina, grand narrative, että me ollaan maahanmuuttomaa. We are a country of immigrants. Ja tavallaan, että te, jotka olette matkustaneet Jenkeissä ja puhutte että siellä ihmisten kanssa, että kyllähän joka toinen kysyy tai sanoo, yeah, I have roots in Ireland and then a little bit in Germany and my great-grandfather, he came actually from, and you know my last name is Niemi. And tämä on että jotenkin sellainen, että aika yleinen että tapa, miten että identifioidaan Amerikassa. Et meillä on roots to somewhere else, we migrated, we are proud of it, and that's part of who we are. Eli identiteetti perustuu siihen. No, mihin meidän suomalainen identiteetti perustuu? Jos me katsotaan ympärilleen, ja tämän voi sanoa, vaikka mä tuun vaan Berliinistä, ja mä olin eilen siellä uudessa Camp Garden, tällainen, että siellä saa hienoa, todella hienoa suomalaista muotoilua, vaatetusta ja sellaista, ja siellä on yksi kahvila. Ja sitten mä katsoin siihen kahvilaan ja mä ajattelin, että että aika homogeeninen ryhmä, että se ei ole kritiikkiä, mutta tavallaan, että me ei vaan olla meidän historia, että tavallaan maahanmuuttohistoria, että on erilainen kuin Saksassa, Berliinissä, on erilainen kuin Lontoossa. Ja tämä, että tietysti, että nämä sikitkin että kokevat arjessa. Mun lempitarina on aina se, että nyt kun mä oon kertonut, että itse olen Suomen saksalainen, ja niin kuin kuulette, mun suomi on nyt niin, että te toivottavasti ymmärrätte, mitä sanon, mutta onhan mulla aika paljon tällaista ihmeellisiä että aksenttia ja niin poispäin. Mutta mä näytän ehkä aika suomalaiselta, mun sukunimi on Hirvi tällä hetkellä, että eihän mä ikinä koen mitään, että ehkä yksi yökerho joskus 2002, kun se näki, että mulla on Saksan passi, sanoi, että no Germans allowed here ja ei päästyt sisään. Mutta se oli se yksi ainoa kokemus. Ja kun mä tein tätä tutkimusta täällä Suomessa ja mä haastattelin sellaista nuorta tyttöä, joka oli syntynyt Suomessa, rakastaa talvea, syö salmiakkia, puhuu Vantaan Helsingin slangia paremmin kuin minä, mutta hän näyttää täysin että intialaiselta. Hänen nimi, etunimi, sukunimi, kaikki ikään kuin viittaa siihen, että hän ei ole se perussuomalainen, jos näin sanotaan. Mutta, ja se kokemus oli oikeasti, että kun mä aina yritin, mä uskon jotenkin, tämä on myös sellaista tietysti, mitä sanotaan, että tällaista tässä kohtaa white woman privilege, että mä sanoin, että ei, tämä Suomi on mahtava maa, että kyllähän sä täällä, että kyllä ne tykkää syystä, ja kyllähän tämä on hieno paikka asua, eikö? Ja sitten hän sanoi, että tiiäksä, minä olen samaa mieltä, että Suomi on mun kotimaa, mä tykkään olla täällä,
Mutta mä en ikinä, että tavallaan pääsen siitä yli, että ihmiset puhuu englanniksi mulle, katsoo mua, mä saan kommentit tavallaan, että se, että mulle aina kerrotaan, että sä et oot yksi meistä. Se ei lopu tavallaan. Ja tässä on identiteetin vuorovaikutuksen, että paino, tai tavallaan se, että puhutaan integroitumisesta, se on kaksi tarvitaan siihen. Tarvitaan se, joka sanoo, että mä haluan integroida, mä haluan olla osa tätä yhteiskuntaa, mä haluan osallistua, mä haluan demokraattisen että menetelmien kautta vaikka vaikuttaa siihen, että saa käyttää turbaania, kun ajaa bussia, niin kuin saa nyt Suomessa. Tai sitten, että on se toinen vastapuoli myös se suomalainen, joka sanoi, että okei, sä oot tervetuloa tänne, että vaikka sä et näytä, niin kuin minä ajattelin tähän asti, että suomalainen näyttää, tai sun nimi on vähän erilainen, että kyllä että saat olla osa yhteisöä. Ja tämä on ollut ikään kuin Suomessa asuville sikeille, että se toistuva tarina, että ihan sama mitä mä teen, vaikka mä maksan verot niin kuin Halla-aho haluaa, ja niin kuin, että käyn töissä ja työllistän niin kuin muita, ja on ehkä parempi kuin suomalainen tässä protestanttisessa mittakaavassa kuin moni muu suomalainen on, niin kuin, että silti, it's not good enough, ei ikinä, niin kuin, että kun mä näytän tältä ja mun sukunimi on mitä on. Mut Amerikassa oli sitten se täysin erilainen, että siellä ihmiset niin kuin, että kertoi siitä hetkestä, kun he saivat niin kuin, että kansallisuuden ja gave the oath and I'm proud to be an American. Se tuli niin usein niin kuin, esiin siellä. Että siellä oli niin kuin, helpompi sikeille niin kuin, että kokea, että he ovat osa yhteiskuntaa. Ovatko sitten vai ei, on vielä toinen kysymys, mutta identiteettitasolla on paljon siitä niin kuin kyse, että kokeeko ihminen, että hän on tervetuloa. Vielä tästä niin kuin, että tieteestä, niin kuin, että miksi mä lähdin, niin kuin, että, tai miksi minä teen tiedettä. Ja miksi mä tutkin niin kuin, että esimerkiksi tällaiset sikit, jotka kukaan aikaisemmin ei on tutkinut. Niin kuin, että, no, ensinnäkin, niin kuin, että mua kiinnostaa niin kuin maahanmuuttajan kokemukset. Itse olin viettänyt 9 kuukautta mun elämästä Intiassa. Sen takia tämä sikkiyhteisö oli hirveän niin kuin, että kiinnostavaa. Mutta mulla on myös aika tärkeää, niin kuin, että se tutkimuksen tulokset, niitä on monta, tämä väitöskirja ja about 10 artikkelia erilaisessa kansainvälisessä lehdessä, niin kuin, että se on se yksi puoli. Mutta mulla on myös tärkeää, että nämä tutkimustulokset, mä oon käyttänyt aika paljon aikaa tähän väitöskirjan tekemiseen, että niitä näkyy myös jossain. Ja sitten sainkin yhden Hesarin toimittajan ylipuhuttua, että hän tekisi jutun mun väitöskirjan pohjalta, ja hän sitten teki noin 3 päivän niin kuin, että oman ikään kuin tutkimussetin, haastatteli mua, käytti mun aineistoa, ja kirjoitti sitten tällaisen artikkelin Hesarin, ja se oli sunnuntai Hesarissa, ja se kiinnostava oli se, että kun aloitin sikkitutkimusta ja sikki maahanmuuttajan kokemuksien niin kuin opetusta, aina kun mä aloitin, no tunteeksi joku, niin kuin, että sikkiä vai ei täällä Suomessa, ja tietääkö, että täällä on, aina vastaus oli, että no ei, ikinä en kuullutkaan, mutta tämän artikkelin jälkeen, kun mä lähdin opettamaan opiskelijoita, ja sitten aika moni viittasi just tähän, niin kuin joo, mä näin Hesarissa, siinä oli tämä iso juttu, että se on aika tärkeä, että me tutkijatkin tavallaan pidetään huolen, että meidän tutkimuksen tulokset aina silloin tällöin, niin kuin, että pääsevät mediaan ja antavat ehkä tällaista niin kuin erilaista tiedepohjaista niin kuin, että informaatio tähän yhteiskuntaan. No, pioneerina omalla tutkimusalalla jollain tavalla, niin kuin, että mä jäin miettimään, kun meillä oli tämä ensimmäinen sessio, niin kuin, että mitä nyt oikeasti niin kuin, myös niin kuin on pioneeri tämä, että ollaan ensimmäinen tekemässä jotain. Ensimmäinen, joka kulkee polkuja pitkin, ei aina tiedä mihin se niin kuin, että vie, ja ei ole hirveästi niin kuin, että vertailua olemassa. Tämä mun omassa tutkimuksessa alkoi jo siitä, että mun kesti hirveän kauan edes löytää ensimmäiset sikit Suomessa. Että mulla oli jotenkin tämä hieno tutkimus, että suunnitelma, ja sitten mä lähdin, ja sitten mä ajattelin, no mistä mä löydän näitä, ja siinä oli onneksi just Facebook syntymässä, ja osoittautui hyväksi että menetelmäksi päästä kontakteihin, sikkeihin. Ja
jollain tavalla niin kuin huomaa sitä, että jos sulla on niin kuin aikaisemmat tutkimukset jostain, sä voit lukea niitä, sä voit vertailla sitä, mitä aiot tehdä ehkä, tai mitä olisi tärkeää tehdä siihen aikaisempaan tutkimukseen. Mutta jos olet ensimmäinen tutkimassa jotain, sitten sulla ei ole se valmis polku, jota pitkin kuljet. Ja tämä, että onko se sitten se maahanmuuttaja, sikki maahanmuuttaja, jotka tuli tänne Suomeen, joka ei vielä tiennyt, että esimerkiksi ravintola-ala voi olla yksi reitti, mitä kautta pääsee maahanmuuttajan ehkä osaksi yhteiskuntaa, työyhteiskuntaa. Eli se, että mitä reittiä pitkin mennään. Itse sitten sain tukea tähän että tutkimuksen tekemiseen, että esimerkiksi tällaisesta verkostosta kuin Six in Europe Studies, että siinä monet muut tutkijat, jotka tutkivat sikkiä Euroopassa, oli lyönyt viisat päät yhteen. Ja sitten kokemus olla jossain Kaliforniassa oli myös kiinnostava. Mutta vielä tämä, että ehkä tästä pioneerista ja tästä rohkeussanasta meillä oli hyvä keskustelu eilen illalla, että istuin pari taiteilijoiden parissa, jotka olivat hirveän kriittisiä myös tätä rohkeus. Nyt kaikkialla vaaditaan ja se on se uusi normi ja koneensäätiö sitä haluaa nyt tieteenpäivätkin, haluaa rohkeutta ja mitä tämä oikein tarkoittaa. Ja sitten me jäätiin miettimään sitä, että onko rohkeus jo se, että tavallaan, että tekee jotain, että mitä muiden mielestä on rohkea. Mutta sitten me tultiin siihen tulokseen, että, ja minä en otan tästä kreditsta, ja toinen henkilö sanoi sen, että sanoi, että rohkeus on ehkä sitä, jos tekee jotain, vaikka vähän pelottaakin. Ja se on että ehkä sellainen kiinnostava tavallaan, että kun ei tiedä, mihin tämä tie menee. Ja kulkee sitä tietä pitkin yksin usein oikeasti pioneerina, ja rohkeasti, että siinä mielessä, että siinä on aina se riski, että voi epäonnistua. Ja jollain tavalla niin, tämä rohkeus että oli aika inspiroiva nyt sana, ehkä siitä joku lähtee tekemään tutkimusta. Mutta tämä oli mun osalta, että tämä katsaus pioneeri maahanmuuttajan kokemuksiin täällä Suomessa ja ehkä myös vähän sen tutkijan näkökulmasta. Ja kiitän teitä kuulijoita. Kiitos, Laura. Onko yleisössä kysymyksiä aiheesta? No, minäpä yritän taas jälleen kerran avata rikkoa jäätä. Mä mietin sitä, että siis, okei, sulla oli vaikeuksia löytää ne ensimmäiset sikhit, mutta sen jälkeen kun sä löysit ne, niin kohtasitko sä sitten jotain ennakkoluuloja tai jotain tämän tyyppisiä? Joo, se oli silleen, että kiinnostavaa, että kun mä olin 9 kuukautta ollut Intiassa, että mä tiesin tietysti sen, että tavallaan, että miesten ja naisten rooli on vähän sen erillä tavalla, että esimerkiksi temppelissä miehet istuu oikealla ja sit naiset istuu vasemmalla puolella. Ja naistutkijana, jos lähtee sit tutkimaan tässä tapauksessa sikkiä, se oli sit aina kiinnostava, että kenen kanssa voi puhua ja millä tavalla kuka puhuu minun kanssa. Mutta se tavallaan, että jo siellä Intiassa mä koin sen, että siinä on ne länsimaalaiset naiset, tytöt, niillä on eri ikään kuin asema. Että se on vaan, sanotaan nyt näin, esimerkiksi kun mä tulin, että baariin, mulle joka kerran tarjottiin, että sitä haluatko lonkeroa, kaljaa, kahvia, että sitä ei tarjottaisi että intialaiselle, että naiselle että, siinä kontekstissa. En tiedä, mitä se sitten kertoo heidän mielikuvituksesta suomalaisesta naisesta, että mulle tai minusta, että mulle tarjottiin lonkeroa. Sä olet kuin mies. Joo, ja sitten mulla on itse asiassa vähän myöskin sitten, luuletko, että sun tutkimukselle on tullut jo seuraajia, tai että ihmiset tekee ehkä jonkun toisen kansaryhmän kanssa jotain vastaavan tyyppistä? Joo, no, mä ymmärrän, että siinä mielessä, että tämä on hirveän että pieni että ryhmä nämä sikit Suomessa, mutta mitä mua ehkä että välillä tai, että on häirinyt näissä maahanmuuttotutkimuksessa myös, ja kun katsoo, mitä rahoitetaan, se on hirveän ongelman lähtökohtaisesti, että halutaan tutkia jotain ongelmaa, ja mä ymmärrän, että siihenkin on tarvetta.
Mutta Sikkien kohdalla, että mitä minua kiinnosti, oli se, että he ovat suhteellisen hyvin integroitunut. Ja heidän, että yleensäkin intialaisten maahanmuuttajan, että työttömyysluvut ovat että alhaisempia kuin kantaväestö suomalaisten. Eli että se kysymys sit ehkä siitä, että aina lähdetään tässä negatiivisuudesta ja lähdetään, ja varmaan negatiivista löytyy myös sikkiyhteiskunnassa, niin kuin kaikessa meissä, mutta lähdetään ehkä miettimään, että miksi heidän kohdalla he ovat onnistuneet kuitenkin jollain tavalla, että päästä mukaan tähän yhteiskuntaan ja osa heidän, että nyt lapsesta opiskelee ja on päässyt hyvin työpaikkoihin. Kiitoksia. Erittäin mielenkiintoista. Ajatellen myöskin sitten teidän yhteisprojektia, jossa myöskin katsotaan sitä arabialin ja islamilaisen kulttuurin siirtymistä Eurooppaan. Myöskin yritetään löytää niitä positiivisia, eikä pelkästään niitä negatiivisia. Hyvä. Hienoa. Siirrytään eteenpäin ja ihan käytännössä toiselle puolelle Atlanttia. Eli meidän seuraava puhuja on nyt sitten edustaa Suomen Madridin instituuttia, joka ei toimi pelkästään Madridissa tai espanjankielisessä ja portugalinkielisessä Euroopassa, vaan myöskin Etelä-Amerikassa erittäin laajasti. Ja meidän puhujamana on Martti Pärssinen, professori Martti Pärssinen, joka on latinalaisen Amerikan tutkimuksen professori täällä Helsingin yliopistossa. Hän on koulutukseltaan historioitsija. Ja vähän samalla tavalla kuin tuo Björn Forsén tuossa ensimmäisessä setissä myöskin tehnyt erittäin paljon aineellista kulttuuria, eli Etelä-Amerikan arkeologiaa. Ja hyvinkin jännittävästi erilaisilla paikoilla, vuorilla, viidakossa, ja ties mitä muistan kuulleni hänen vanhalta omalta professoriltani Ari Siirieseltä, Martin vanhalta yhteistyökumppanilta, erilaisia juttuja muun muassa huumekauppiaiden pakenemisesta ja kaikista muusta vastaavasta. Joten odotan innolla myöskin sitten esitystä. Ja jos Patricia Barry egyptologina oli aika harvinainen, niin kyllä täytyy sanoa, että latinalaisen Amerikan arkeologian tutkijoita Suomessa taitaa olla ehkä muutama enemmän kuin niitä egyptologeja, mutta ei kovin montaa. Eli nyt siirrymme sitten Etelä-Amerikan viidakoihin Amazonille ja annan puheenvuoron Martti Pärssiselle. Hyvää iltapäivää kaikille. Edustan siis täällä tällä hetkellä Suomen Madridin instituuttia. Toimin tämän instituutin johtajana kahteen kertaan ja tämän instituutin yksi suurimmista tiedehankkeista on ollut tällaisen tutkijoille tuntemattoman sivilisaation tutkiminen Amazonasin alueella, josta kerron nyt sitten tämän esitelmän aikana. Tässä on kuvattuna tämä alue mustalla merkitty Bolivian yläpuolella, Perun ja Brasilian raja-alueella, Acren osavaltio, joka kuului aikanaan Bolivialle, mutta 1900-luvun alussa se siirtyi Brasilialle, ja sieltä on löytynyt sitten hyvin runsaasti erilaisia maakuvioita ja tiejärjestelmiä, joka on mullistanut aika paljon myös sitten koko Amazonasin tutkimusta. Tässä Sciencein toimittajan Mannin artikkelista, tai se oli kysymys haastattelusta vuodelta 2008. Hän toteaa, että tämä on the most recent and dramatic discovery. Ja juuri sen takia, että se muutti hyvin paljon meidän käsitystä koko Amazonasista, koska aikaisemmin oli ollut yleinen käsitys, että täältä Amazonasin alueelta, erityisesti sieltä suurten jokivarsien ulkopuoliselta alueelta, ei ole löydettävissä merkkejä vanhoista suurista kulttuureista,
koska tätä aluetta on pidetty niin vaikeakulkuisena ja maastoa maaperää niin köyhänä, että siellä ei olisi voinut kehittyä mitään korkeita kulttuureita. Ja tämä käsitys oli 1900-luvun lopulle asti aivan vallitseva. Tämä alue, mitä me on nyt tutkittu, on noin 65 000 neliökilometriä. Ja sen historiasta voisi sen verran kertoa, että ensimmäinen tällainen maakuvio, pyöreä kaivanne löydettiin jo vuonna 1977, mutta löytäjä ei pitänyt sitä minään erityisenä. Hän vaan toteaa, että siellä on iso kaivanto metsässä. Ja hän ei julkaissut tätä, vaan teki siitä julkaisemattoman raportin, kunnes sitten vuonna 1985 tällä apulaisena tässä ensimmäisellä identifiointiretkellä ollut Alceu Ranzi, josta oli tullut paleontologian professoriin, ja hän huomasi lentokoneesta käsin, että tällaisia samantapaisia pyöreitä maakuvioita on enemmänkin. Ja hän oli ensimmäinen, joka ymmärsi näiden maakuvioiden merkityksen. 2000-luvun alussa hän sitten päätti lähteä Floridaan tapaamaan yhtä yhdysvaltalaista, ehkä kaikista tunnetuinta Amazon-tutkijaa, ja näytti näitä valokuvia hänelle ja kysyi hänen mielipidettään. Ja kun sitten hän kysyi, että mistä nämä valokuvat ovat, ja hän kertoi, että se on sieltä Akren alueelta kaukana tunnetuista aikaisemmista kulttuuripaikoista, niin vastaus oli impossible, ei ole mahdollista. Ja hän sitten totesi, että no, jos ei ole, niin ei hän sitten voi mitään, mutta hän itse uskoo, että nämä ovat jotain merkittäviä. Ja siinä vaiheessa oli sellainen tilanne, että juuri tässä edellä mainittu professori Ari Siiriäinen oli aloittanut Bolivian puolella Amazonasissa arkeologisen projektin. Hän oli kiinnostunut minun historiaan perustuvasta väitteestä, että inkat olivat perustaneet sinne 1000 kilometriä Cuscosta itään syvälle sademetsäalueen sisälle inkalinnoituksen, ja löysin siitä toisistaan riippumattomia historiallisia lähteitä, ja olin hyvin vakuuttunut siitä, että sellainen siellä pitää olla. Ari Siiriäinen päätti käydä siellä katsomassa, noin 7 kilometriä lentokentästä hän kyseli ensimmäiseltä ihmiseltä, että ovatko he kuulleet mistään linnoituksesta, se oli moottoripyörätaksi, niin hän oli sanonut, että kaikkihan sen täällä tuntevat, että lähdetäänkö suoraan sinne. Tutkijat tosin eivät maailmalla tienneet tästä yhtään mitään, mutta paikalliset ihmiset kylläkin, tosin he eivät osanneet sitä yhdistää sitten, että kysymys on tästä samasta inkalinnoituksesta, josta historialliset lähteet kertovat. Joka tapauksessa tämä johti siihen, että aloitettiin yhdessä Arin kanssa projekti siellä Bolivian puolella, ja kun sitten tämä Alceu Ranzi kuuli, että arkeologeja on tutkimassa hyvin lähellä tätä Akren aluetta, niin hän sai jostakin minun puhelinnumeroni ja soitti minulle ja kertoi tämän saman asian, minkä hän oli kertonut täällä Floridassa tälle antropologille. Ja minä taas olin hyvin avoin tällaiselle mielenkiintoiselle väitteelle, että koko käsityksemme Amazonasin asumattomuudesta voitaisiin kumota, ja tiesin, että tämän Alceu Ranzin nimen, että olin nähnyt häneltä joitakin artikkeleita ja tiesin, että hän on vakavasti otettava tutkija, ja niinpä sovimme, että tulemme sitten katsomaan seuraavana vuonna tänne alueelle. Ja mukana oli silloin tohtoriopiskelija Sanna Saunaluoma ja Jussi Korhonen, ja kun sitten pääsimme sinne alueelle ja näin nämä ensimmäiset maakuviot, olin itse aivan yhtä lailla ihmeissäni ja ihmetellen, että miten tämä voi olla mahdollista. Täällä ei pitäisi olla tällaisia
merkkejä muinaisista kulttuureista, mutta niin vaan näitä näyttää olevan. Ja siihen liittyy vielä sellainen tapaus, että paikalla sattui olemaan siellä Rio Brancossa samaan aikaan Globo TV:n filmiryhmä, ja menimme kertomaan heille, että jos heillä sattuisi olemaan rahaa, niin vuokrataan lentokone ja mennään katsomaan näitä, että tämä voi mullistaa koko Amazonasin tunnetun historian. Ja niinpä myös sitten tapahtui. Ja sitten tässä ensimmäisessä haastattelussa, jonka sitten Globo TV:lle annoin, kerroin, että tämä on todella mullistava ja että tämä on niin tärkeä löytö, että tämä pitäisi tulevaisuudessa julistaa maailmanperintökohteeksi. Ja tämä haastattelu sitten tuli 25 miljoonalle brasilialaiselle. Se oli yhdessä suosituimmassa ohjelmassa Fantastico. Todellakin sanoin, että tämä on todellakin jotakin fantastista, mitä täältä löytyy. Ja niinpä siitä tilaisuudesta sitten sovimme, että haemme rahoitusta tälle hankkeelle, alamme tutkimaan sitä tarkemmin ja sitten tavallaan laitettiin pyörät pyörimään. Itse olin aikanaan päättänyt, että pysyn siellä Andeilla inkojen parissa, mutta totesin, että tämä on liian tärkeä löytö, että se annettaisiin päästää ohitse, vaan että se nimenomaan vaatii sitä, että tämä täytyy tutkia, ja eikä lähteä siitä, että se on mahdoton ajatuksena. Ja niinpä Suomen Madridin instituutti sitten koordinoi tätä hanketta, kun se sai Suomen Akatemialta ensimmäinen budjetti, muistaakseni oli noin 700 000 € tämän alueen tutkimiseen, ja meillä meni noin 3 vuotta, että me saatiin kaikki luvat kuntoon, eli se vaati runsaasti työtä ja tavallaan myös sitten rohkeutta ottaa haasteita koko ajan vastaan, eli me tarvittiin jopa presidentin kanslialta lupa, että koska tämä alue on raja-aluetta Perun ja Bolivian raja-alueella, me tarvittiin myös armeijan lupa, Brasilian turvallisuusneuvoston lupa, luonnonvarojen ministeriön lupa, kulttuuriministeriön lupa, opetusministeriön lupa ja niin edelleen. Mutta kaikki tämä saatiin hoidettua ja projekti pystyttiin pystyyn, ja tiettyä rohkeutta myös kuvaa se, että sain silloin jatko-opiskelija Pirjo Virtasen innostumaan tästä hankkeesta. Hänen tehtäväkseen tuli tutkia nykyisiä intiaaneja alueella ja yrittää sitä kautta selvittää myös sitten, että löytyykö sieltä perimätiedosta jotakin selitystä näille maakuvioille. Ja Pirjo Virtanen on ensimmäinen henkilö maailmassa, joka teki väitöskirjan tällä alueella asuvista Manchineri-intiaaneista, joka oli erittäin hieno saavutus. Ja myös tämä Sanna Saunaluoma, joka oli alusta lähtien mukana, niin hän myös väitteli tästä aiheesta. Kun sitten ensimmäiset julkaisut saatiin aikaiseksi, niin siitä tuli oikeasti maailman uutinen, Science, Times, Sunday Times, Beijing Today, USA Today, Guardian ja niin edelleen, BBC ja monet uutiskanavat kertoivat tästä löydöstä juuri sen takia, että se mullisti aikaisemman käsityksen Amazonasin asuttamisesta. Tässä on satelliittikuva alueesta, ja tuolla vasemmalla korjaan sieltä käsin oikealla on kysymyksessä on tämä Rio Brancon alue, jossa näkee, että sademetsää on hakattu, eli se on paljasta, ja juuri sen vuoksi tämä merkit tästä vanhasta sivilisaatiosta sitten sieltä löytyivät, eli myös jotakin hyvää näistä sademetsien hakkuista oli tutkijoille. Sinänsä tämä on erittäin ikävä ilmiö, että tätä sademetsää jatkuvasti hakataan,
tämä alue laajenee jatkuvasti lisää. Tässä nähdään sitten hieman se, että miten syviä nämä kaivanteet siellä ovat. Eli kun alueella ei ole kiviä, siellä ei ole voinut rakentaa mitään pyramideja tai muuta vastaavaa. Sen sijaan nämä kansat ovat päättäneet osoittaa suuruuttaan ja tavallaan myös sitten jumalilleen rakentaa tällaisia. Nämä ovat nimittäin seremoniakeskuksia, joita sitten ruvettiin rakentamaan, ja nämä maakuopat ovat noin 5 metriä syviä, ja ihan normaali on semmoinen, että tämän alueen halkaisia on noin 200, jopa 300 metriä. Ja tässä on Alceu Ranzi ja allekirjoittanut tuolla kuopassa tekemässä merkintöjä, eli sinne on kertynyt hyvin runsaasti maa-ainesta vuosien saatossa. Ja tässä kuvassa on yksi ensimmäisistä tutkimuskohteistamme, Fazenda Coloradan tämmöinen muinaismuistoalue, jossa on nähtävillä pyöreä, neliömuotoinen ja U-muotoinen rakennelma, maakuvio. Tämä alue halkaisia täältä alhaalta ylös on noin kilometri, eli kysymys on todella suurista maakuvioista, ja jos oikein tarkasti katsoo, niin täällä näkyy vanhoja tiejärjestelmiä. Ja myös täällä lähtee tie eteenpäin. Eli on ihan selvä, että tällaiset keräilijät ja metsästäjät eivät ole rakentaneet tiejärjestelmiä, vaan kysymys on oikeasti kadonneesta sivilisaatiosta. Ja tämä alue on niin iso, että voimme hyvin suurella varmuudella väittää, että kysymyksessä oli myös monietninen sivilisaatio. Sillä alueella on asunut useita erilaisia intiaanikansoja, ja siellä on puhuttu useita eri kieliä. Tässä on yksi myös tällaisista monimutkaisimmista maakuvioista, joissa on useampia sisäkkäisiä vallihautoja ja maakumpuja. Ja myös tässä tapauksessa on nähtävissä, että tähän pyhälle seremoniakeskukselle tulee suuri, jopa ehkä aveniidaksi sanottava tie, joka sitten päätyy tänne keskusalueelle, ja täältä keskusalueelta lähtee tiet myös sitten kaikkiin eri suuntiin. Ja tämä maakuvio on myös ajoitettu, se on noin 2000 vuotta vanha, ja nykyisin me tiedetään, että tämä sivilisaatio kukoisti noin vuodesta 350 ennen ajanlaskun alkua, ja se jostakin syystä häviää 900-luvulla ajanlaskun jälkeen, ja syytä sen katoamiseen emme tiedä. Tässä on muutama muu maakuvio, neliö, pyöreä, ja tässä myös näkyy tällainen tiejärjestelmä. Tässä tämä kuvio muistuttaa jalkapallokenttää, mutta täällä on myös lisäkuvioita. Ja nämä on yhdistetty tämmöiseen myös pyöreään alueeseen. Tämä halkaisija on muistaakseni 240 metriä tässä tapauksessa. Ja myös tästä on lähtenyt semmoinen noin 80 metriä leveä tie toiseen suuntaan. Ja tässä on tyypillinen tutkimusväline. Eli sen jälkeen, kun olemme saaneet enemmän näitä löytöjä aikaiseksi, niin se on herättänyt myös sitten turismialueella, ja siinä on tullut useita lentoyhtiöitä, jotka sitten lennättää turisteja näiden alueiden yllä. Ja me tietysti olemme itsekin hyödyntäneet niitä, ja tässäkin tapauksessa olemme saaneet kuljettajan poistamaan oven tästä lentokoneesta, että on helpompi ottaa niitä valokuvia. Suomessa se ehkä ei olisi mahdollista, mutta siellä nyt lähdetään liikkeelle ihan pellolta, että siellä on erilaiset
järjestelmät. Tässä on myös erilaisia muita maakuvioita. Tässä näkyy neliö, jonka sisällä on ympyrä, ja tässä taas tällainen neliö. Me olemme paikantaneet yli 500 tällaista seremoniakeskusta, eri muotoisia tällä hetkellä. Ja tässä on myös sitten sellainen myöhäisempi rakenne, jossa on maakumpuja, ja sitten sieltä lähtee erilaisia teitä eri suuntiin. Mutta me olemme juuri saaneet hiljattain radiohiljaajoitukset näistä, ja kysymyksessä on myöhäisempi asutus, joka tulee näille samoille alueille, kun tämä maakuviokulttuuri kuolee tai häviää 900-luvulla, tai sen jälkeen ei enää näitä uusia rakenneta, niin sinne tulee uutta asutusta näille samoille alueille, ja sitten ne käyttävät myös näitä tiejärjestelmiä ja kehittävät niitä eteenpäin. Tässä on tällainen piirros tästä Tekinjo-nimisestä paikasta. Ja siellä keskellä on myös havaittavissa merkkejä tällaisesta erittäin suuresta katetusta rakennelmasta, joka on ilmeisesti sadekauden aikana ollut sitten sellainen paikka, missä on sitten pidetty näitä erilaisia seremonioita. Ja historiasta lähteestä tiedämme, että näihin seremonioihin liittyy hyvin runsas alkoholin käyttö, ruokailu ja erilaiset tanssit, painit ja muut pelit. Ja sitä kautta sitten näiden alueiden johtajat ovat pystyneet kasvattamaan symbolista arvonantoa sillä, että mitä suurempia joukkoja he ovat pystyneet kestittämään näillä paikoilla, niin sitä enemmän he ovat sitten saaneet myös arvovaltaa. Tässä on sitten täältä Tekinjon alueelta kaivauskuva, joka osoittaa, että siellä yksi vanhimmista paikoista oli eräs kumpu, joka osoittautui yli 4000 vuotta vanhaksi. Ja sitten noin 2000 vuotta sitten sille samalle kummulle sen päälle on ruvettu rakentamaan ja sitä on käytetty muuhun tarkoitukseen. Sitä oli käytetty parapähkinä puiden pähkinöiden varastorakennuksena. Eli sieltä löytyi tuhansia parapähkinäpuiden näitä pähkinöitä. Ja sen jälkeen siinä on poltettu eri kasveja ja siinä on myös paljon keramiikkaa ja se alue on kasvanut kummuksi. Tässä näkyy samaa profiilia kaivettuna. Ja sieltä löytyi yli 50 000 keramiikan palaa, joka oli valtava poikkeus siihen, että yleensä nämä seremoniakeskukset ovat tyhjiä sen takia, että ne on siivottu aina näiden juhlien jälkeen. Ja se on vieläkin Amazonin Intianan tapana, että tällaiset pyhät paikat, niin ne pidetään puhtaina ja ne siivotaan. Mutta täältä onnistuimme löytämään runsaasti keramiikkaa. Ja esimerkiksi tämä keramiikkatyyli, jossa on piirtokuvioita, niin se yleensä sanotaan, että se kuuluu arava-kieliryhmille ja niille kansoille, jotka ovat siellä joskus asuneet. Tässä on siitä mielenkiintoinen kuva, että mielestäni tämä kuvio muistuttaa hieman Helsingin yliopiston logoa, että voisin sanoa, että sekään ei ole aivan uusi keksintö. Sen lisäksi sieltä löytyi tällaista maalattua monivärikeramiikkaa, joka itse asiassa oli yli 500 vuotta vanhempaa, mitä on koskaan aikaisemmin Amazonasilta löydetty. Eli se muuttaa käsityksen myös siitä, että milloin tämä monivärikeramiikka tulee käyttöön. Ja tässä esimerkiksi näkyy tällainen erikoinen jonkin eläimen tai myyttisen eläimen pää. Ja tässä näkee hieman näitä keramiikkamuotoja. Tässä on taas keramiikkaa,
jota sanotaan tällaiseksi korrukaadityypiksi, joka taas kuuluu Guarani-heimoille. Ja samaten tämän tyyppinen keramiikka on yleensä liitetty Guaraniihin. Eli kysymys on todella siitä, että tämä sivilisaatio on useamman eri kieliryhmän ja useamman kulttuurin yhteinen hanke, ja he ovat jakaneet yhteisen maailmankuvan, joka näkyy sitten näissä geometrisissä kuvioissa, joita on näihin seremoniakeskuksiin käytetty, mutta niitä on myös keramiikassa, ja tiedetään, että vieläkin nämä intiaaniheimot käyttävät samantyyppisiä geometrisia kuvioita ihon maalauksissaan, joilla on uskonnollisia merkityksiä. Ja jopa tiedetään, että kun ensimmäiset eurooppalaiset tulivat tälle alueelle, niin he löysivät joitakin jumalten kuvia ja he kertovat, että ne olivatkin yllättäen geometrisia. Ja se viittaa siihen, että tämä sivilisaatio ja heidän maailmankuvansa on hyvin läheisesti liitoksissa myös sitten heidän uskonnollisiin käsityksiinsä. Sitten hieman uusinta tutkimusta elinkeinoista. Kaivauksissa olemme löytäneet muun muassa hioinkiviä ja jauhinkiviä, jotka viittaavat siihen, että siellä on jauhettu erityisesti maissia. Ja myös maniokkia tiedetään käytetyn. Sitten sieltä on löytynyt myös värttinän pyöriä, jotka viittaa siihen, että puuvilla on ollut tunnettu. Tätä esinettä en tiedä, mistä on kysymys, mutta se saattaa liittyä myös puuvillan kehruuseen. Sitten olemme löytäneet näitä makrofossiileita, eli eri kasvien hedelmien jäänteitä. Tässä on nykyisen parapähkinäpuun hedelmä, ja tässä on parapähkinäpuun hedelmiä, joita olemme löytäneet sieltä muutamia satoja 2000 vuotta sitten. Eli ne ovat olleet silloin pienempiä, eli tämä domestikaatioprosessi on ollut täydessä käynnissä. Ja nykyisin tiedetään, että tämä parapähkinäpuu on juuri noin 2000 vuotta sitten levinnyt koko Amazonasin alueelle, ja se on geneettisesti hyvin yhtenäinen, joka viittaa juuri siitä, että parapähkinäpuut ovat jossakin määrin domestikoituja. Ja tämän vuoksi myös käsitys siitä, että Amazonasin sademetsä olisi ollut täysin neitseellinen, ei pidä paikkaansa. Parapähkinäpuut ovat lähteneet jo tällaiseen domestikaatioprosessiin. Sen lisäksi sieltä on löytynyt muun muassa rantapalmun hedelmiä. Tämä on villin rantapalmun hedelmä, mutta sieltä olemme löytäneet myös domestikoidun rantapalmun hedelmiä. Eli siellä on ollut molempia, sekä villien että domestikoitujen rantapalmuja on kasvatettu. Ja niitä on käytetty. Ja samaten tässä on tällainen urikuripalmu, jota edelleenkin käytetään muun muassa jalostettaessa kumia. Sitä käytetään siinä prosessissa, ja siinä on hyvin runsaasti öljyä. Ja näitä me on löydetty sieltä useita satoja. Ja tässä on lista joistakin hedelmistä, joiden nämä makrofossiilit on tullut esiin näillä kaivauksilla. Ja siellä on myös kumipuuta ja sitten eräitä muita kasveja, joilla ei ole vielä suomalaisia tai englanninkielisiä nimiä. Myös olemme tehneet tutkimuksia fytoliiteistä, jotka ovat kasvien soluissa olevia tunnistettavia mineraalihiukkasia. Ja sieltä on löytynyt muun muassa maissin fytoliitteja ja sitten myös kurpitsen. Kiitos. Ja sen lisäksi olemme halunneet tehdä myös jonkin verran ilmastotutkimusta. Olemme pyrkineet selvittämään, että onko nämä kuviot alun perin tehty, kun siellä on ollut savannia. Eli nythän siellä on savanni sen takia, että nykyinen siirtolaisuus on hävittänyt sen sademetsän. Ja siellä kasvaa afrikkalaista ruohoa. Ja olemme tehneet useita kaivauksia ja keränneet radiohiilinäytteitä. Tässä on erilaisia
näistä kaivausten profiilikarttoja, mutta tässä on merkkejä siitä, että kun tutkitaan hiili-13-isotooppia, niin se kuvaa hyvin tarkasti muinaisia sademääriä. Ja silloin kun on nämä isotooppiarvot ovat yli 20, niin se kuvastaa sitä, että siellä on ollut tällainen peruskasvillisuus, jota kutsutaan C3-tyypiksi. Ja sitten jos siellä olisi ollut savannia, niin nämä arvot olisivat noin miinus 10, miinus 15. Ja kun sitten olemme keränneet näytteitä jopa 10 000 vuoden takaa, joka kuvastaa sitä, että siellä on ollut jo 10 000 vuotta sitten ihmisiä, jotka ovat käyttäneet sitä metsää ja muodostaneet maakerrostumia ja hiiltä, niin nämä tulokset osoittavat, että tässä isotooppin koostumuksessa ei ole mitään merkittävää eroa, joka viittaa siihen, että tämä alue on ollut 10 000 vuotta sademetsää ja että nämä rakennelmat on tehty sinne sademetsän alueelle ja todennäköisesti polttamalla sitä sademetsää, mutta niin, että sitä on hyvin tarkasti hallittu sitä polttoprosessia, että suuria alueita ei ole poltettu, vaan juuri riittävän isoja, jotta tällaisia maakuvioita on sinne pystytty tekemään. Ja se osoittaa sitä, että ihminen on siellä asunut jo pitkään, mutta se on elänyt tasapainossa tämän sademetsän kanssa toisin kuin tällä hetkellä. Ja se viimeinen tieto tavallaan myös siitä, että on tärkeää, että muutama vuosi sitten Brasilian hallitus esitti YK:lle, että nämä Suomen Madridin instituutin tekemät löydöt, että ne julistetaan maailmanperintökohteeksi. Ja se esitys on muutama vuosi sitten tehty, ja nyt vaan toivon, että uuden presidentin Bolsonaron aikana tätä asiaa vietäisiin eteenpäin, että hänen asennoituminen näihin vanhoihin intiaanikansoihin ei ole kovin rohkaiseva tällä hetkellä, mutta katsotaan, miten tässä käy. Kiitos. Arkeologina täytyy sanoa, että kiitos Martti, tämä oli ihan mieletön kokonaisuus. Yleisistä kysymyksiä tässä vielä ehditään. Odottakaa, että tuo mikrofoni tulee. Meillä on vielä muutama minuutti aikaa. Kiitos, oli todella mielenkiintoinen esitys. Täysin uutta tietoa varmasti monelle. Perinteisesti on ajatellut, että ihmiskunnan alkukoti olisi tuolla Itä-Afrikan tienoilla jossakin. Niin miten noin teoreettisesti ajatellen, niin kuinka niin kun hypoteettisesti voitaisiin ajatella, että ihmiskunnan ainakin toinen alkukoti tai joku jollain tavalla voisi sijoittua tänne, näihin maisemiin, missä nyt kaivatte. Et siis, voiko nyt sanoa, että automaattisesti, että pois suljettu, impossible? No, kysymys on hyvä. On nimittäin on erilaisia teorioita siitä, että siellä olisi ollut ihmisiä jo ennen homo sapiensta, mutta varmat todisteet, mistä voidaan olla varmoja, että ne ovat ihmisten jäänteitä, niin ne kyllä ajoittuvat homo sapiensin aikaan. Eli ei ole tällä hetkellä olemassa mitään varmaa todistetta mistään aikaisemmasta. Eli tällä hetkellä tieteen käsitys on se, että ihmiset ovat tulleet sinne noin 15-16 000 vuotta sitten uudelle mantereelle. Ja täällä Amazonasin alueella sinne on tultu aika varhain jo, että meillä on todellakin 10 000 vuotta vanhoja ajatuksia, jotka on ihan selkeästi ihmisen jättämiä. Se kuitenkin muuttaa jo jonkin verran sitä käsitystä, mutta ihmisen alkukoti on edelleenkin siellä Afrikassa. Tosin täytyy muistaa, että täällä Afrikassa, kun se on tämmöinen hautavajoama,
niin sieltä on paljon helpompi löytää niitä, koska ne tavallaan on nämä löydöt tulee maan pinnalle, ei tarvitse kuin kävellä, niin sieltä voi löytää näitä, kun taas jossakin muualla niin täytyy kaivaa kymmeniä metrejä, että löytää niitä jäänteitä. Että siinä mielessä myös Afrikasta ja jostakin Australiasta varmaan on mahdollista löytää vanhempiakin merkkejä. Vielä yksi nopea kysymys, jos... Joo, minulla on tämmöinen vähän ohjetta siitä, että kuinka nämä oli tehty nämä, kun siinä oli aika massiivisia nuo kuviot. Joo. Onko sitten mitään käsitystä vai tiedä, tuliko se jo? Todennäköisesti on käytetty kovaa puuta, koska siellä ei ole kiviä. Ja juurikaan kivikirveitä, jotka on aina tuontia, niin niitä on löytynyt muutamia, mutta ne ei niin kuin selitä yhtään mitään. Niitä on niin vähän, että pääasiallinen tapa, miten siellä on toimittu, on se, että käytetty tulta. Ja sitten nämä kaivaukset on tehty käyttämällä hyvin kovaa puuta. Muun muassa Chonta Palmu on sellainen, joka on terottamalla siitä saa ihan kelvollisen lapion. Mutta se on edellyttänyt valtavasti työtä. Se maa on nimittäin todella kovaa. Me kaivetaan rautahakuilla ja kun siihen lyö siihen sademetsän maahan, niin se yleensä menee vain 0,5 senttiä. Ja siinä hiki virtaa, kun me toimitaan, että nämä muinaiset kansat on todella tehneet valtavasti työtä, että ovat saaneet 5 metriä syviä ja keskimäärin 12 metriä leveitä kuopanteita. Ja kun ne on useita satoja metrejä, niin se osoittaa myös sitä, että siellä on tarvinnut olla paljon asutusta. Että pienet, ja kun me olemme löytäneet niitä jo yli 500 paikkaa ja yli 800 tällaista tai tämmöistä maakuviota, niin kysymys on todella suurista investoinneista. Kiitoksia. Kunnianosoitukset sekä alkuperäisille tekijöille että arkeologille, jotka kaivavat niitä esiin. Ja nyt siirrymme vielä sitten takaisin menneisyyteen. Ja Japaniin, Tyynemeren rannalle tuolta Atlantin toiselta puolelta. Eli meidän viimeisenä esiintyjänä on Anna-Maria Villanen, Suomen Japanin instituutin johtaja. Todella ihan täsmälleen 5 minuuttia sitten suurin piirtein Tokiosta saapuneena. Ja hän on taidehistorioitsija, joka on tutkinut taiteilijan siirtokuntia erityisesti eri puolilla Eurooppaa. Ja ennen siirtymistä Japaniin Anna-Maria on toiminut myöskin esimerkiksi UPM-10 kulttuurisäätiön toiminnan johtajan, eli monipuolista kokemusta. Ja tänään hänen aiheenaan on suomalaisen Japanin tutkimuksen pioneeri Gustav Johan Ramstedt. Oli hyvä, Anna-Maria. Oikein hyvää iltapäivää teille kaikille ja täysin uunituoreet terveiset Tokion lennolta. Ja anteeksi, mä olin vähän myöhässä, vaikka taksikuski sanoi, että hän lupasi, että mä oon täällä tasan kello 4, mutta en ollut ihan kuitenkaan. Joo, mä oon itse asiassa toiminut johtajana nyt tasan vuoden. Ja mun taustan sellainen, että mä oon entinen kansantaloustieteilijä ja nykyinen taidehistoroitsija. Ja kun puhutaan pioneereista ja rohkeudesta, niin sen verran omassa tutkimuksestani, jossa oli taiteilijasiirtokunnat ja verkostot pääosassa, ja verkostot on myöskin pääosassa silloin, kun me tehdään tätä tutkimusta tällä hetkellä Ramstedtissä. Ja nimenomaan Ramstedtin Japanin verkostoista. No mä tiedän, että on hyvin, tai ei kannata tulla tällaisen puolinaisen tutkimuksen kanssa tänne esittelemään sellaista, joka ei vielä ole valmista, mutta lupaan, että sitten kun tämä tutkimus valmistuu, niin sitten he varmasti tuon teille tulokset mukanani. Mutta tänään kuitenkin puhutaan tästä herrasmiehestä, joka oli todellakin pioneeri ja myöskin ihan varmasti erittäin rohkea mies. Ja monellakin tavalla, kun puhutaan siitä, että hän oli ensimmäinen Japanin suurlähettiläs, Suomen suurlähettiläs Japanissa, ja kun puhutaan kielitieteestä, kun puhutaan verkostoteorioista ja näin edelleen. Eli ilman häntä voi olla, että mäkään en tänä päivänä olisi siellä Tokion instituutissa tekemässä työtä. Tosiaan, koska mä tuun lennolta suoraan, niin mulla on nyt tässä tällainen apuväline mukana, että ajatukset pysyy koossa, että toivottavasti sallitte tämän. Ihan pieni hetki, mä otan täältä tämän.
tekstin esille. Noin. No niin, eli Gustav Jon Ramstedt. Aika harva meistä tietää silloin, kun ollaan nuoria ja lapsia, että mikä meistä tulee isona. Näin ei myöskään, tämä ei ollut myöskään selvää G.J. Ramstedtille. Ja itse asiassa hänen elämästänsä kehittyi oikeastaan ihan suoranainen selviytymistarina todella köyhistä oloista sekä tiedemaailman että myöskin diplomaattimaailman huipulle. Ja itse asiassa, olisi tämä noin päin, sivulle päin. Okei, noin. Ja itse asiassa selviytymistarina, josta ei puuttunut vauhtia eikä todellakaan myöskään vaarallisia tilanteita. Eli näin ollen toivotan teidät tervetulleeksi G.J. Ramstedtin kiehtovaan maailmaan. Ja tässä on mun luentoni sisällössä tänään, eli kerron hyvin nopeasti Ramstedtin varhaisvuosista ja sen jälkeen sitten lyhyt katsaus tutkimusmatkoihin ja sen jälkeen päästään itse asiaan, eli Japanin vuosiin. Ramstedthän on sellainen henkilö, että hänestä voisi kertoa itse asiassa vaikka tunti tolkulle ja näin ollen, että oli hieman vaikeaa kyllä koota tämä esitelmä annetuissa aikaraameissa, mutta näillä on tarkoitus mennä eteenpäin. Mutta lähdetään liikkeelle ja vaikeasta lapsuudesta. Gustav Jon Ramstedt syntyi 22. päivä lokakuuta 1873 Raaseporissa silloisessa Tammisaaressa. Hän oli vanhempiensa Gustav Adolf Ramstedtin ja hänen vaimonsa Edla Matildan 10 lapsesta toiseksi vanhin. Mutta vanhempien avioliitto oli kaikkea muuta kuin onnellinen, sitä varjosti itse asiassa isän alkoholismi. Isä kokeili monia eri ammatteja, mutta itse asiassa ei pystynyt pitämään niistä yhtäkään kauaa aikaa. Ja tämä taas johti siihen, että perhe todellakin oli alituisen muuttamassa paikkakunnalta toiselle, useimmiten pitkin länsirannikkoa. Ja näin ollen suurin osa Gustav Adolfin tuloista, niistä pienistä tuloista, mitä hän sai, hupeni yleensä alkoholiin. Ja näin ollen perhe todellakin eli nälässä ja puutteessa ilman vakituista asuntoa aina siihen asti, kun sitten Edla Matildan veljet rakensivat sisarensa perheelle torpan Turussa sijaitsevaan työväen kaupunginosaan Raunistulaan. Ja kuitenkin Gustav Adolf sai silloin tällöin tällaisia oman tunnon tuskia ja yhtäkkiä sitten hyppäsi äärimmäisyydestä toiseen sillä tavalla, että hän alkoi käymään herännäiskokouksissa, herätyskokouksissa, mutta se ei hirveän kauan kestänyt, koska sitten hän ajautui kuitenkin takaisin tähän huonoon elämän tyyliinsä. Mutta miten tämä sitten vaikutti Gustav Joniin lähinnä sillä tavalla, että hän on myöhemmin kirjoituksessansa Jag och världen todennut, että ihmiselämässä ei ole tärkeää se, millaisiin olosuhteisiin tai perheeseen ihminen syntyy, vaan se, miten hän elämänsä oikeastaan itse järjestää. Ja näin ollen ihminen itse vastaa tekemisistään ja siitä, saako hän elämänsä aikana ylipäätänsä mitään aikaiseksi. Ja ylipäätänsä Ramstedt korosti kirjoituksissansa myöskin jälkikäteen sitten sekä kasvatuksen että myöskin henkisyyden tärkeyttä. Mutta köyhät olot eivät kuitenkaan häntä hidastaneet, vaan hän haluaisi mennä päättävästi eteenpäin. Ja Ramstedtin tie tieteen maailmaan olisi voinut ehkä päättyä nimenomaan näihin köyhiin olosuhteisiin ja ei niin onnelliseen lapsuuteen, mutta onneksi hänen hyvin poikkeuksellinen monilahjakkuutensa kuitenkin huomattiin. Hän tutustui kansakoulussa Gunnar Wennerströmiin, jonka isä Otto Franz Wennerström puolestaan tunsi Ramstedtin isän ja tiesi taustat. Ja Wennerström tiesi Ramstedtin myöskin taloudellisesta tilanteesta, mutta halusi kuitenkin auttaa tätä lahjakasta poikaa eteenpäin. Hän kävi perheen luona ja ehdotti, että nuori Ramstedt, jonka siis arvosanat koulussa olivat aivan erinomaiset, pitäisi ilmoittaa Turun klassiseen lyseoon, Åbo Klassiska Lyceum,
Ja äiti Edla oli ehdottomasti sitä mieltä, että poikaa täytyy auttaa eteenpäin ja halusi, että hänet myöskin ilmoitetaan tänne sisäänpääsykokeisiin. No, räätälinen sitten Wennerström oli myöskin hyvin huolestunut siitä, että Gustav Jon ei näyttänyt kauhean, sanotaanko, siistiltä. Ja näin ollen myöskin teki hänelle jopa puvun koulunkäyntiä varten. Ja näin ollen Gustav Jon sitten hyväksyttiin Lyseon, jossa hän aloitti vapaa-oppilaana 1884. Viihtyi erittäin hyvin ja kuului kyllä luokkansa ihan ehdottomaan parhaimmistoon, lukuun ottamatta voimistelua, jossa hänen arvosanansa oli 5. Näin. Kaikessa ei voi olla ihan täydellinen kuitenkaan. No, mutta Ramstedt ei kuitenkaan viihtynyt ruotsinkielisten poikien kanssa, vaan seurusteli mieluummin Raunistulan kaupunginosan suomenkielisten köyhistä oloista tulevien poikien kanssa. Ja rahoittaaksensa opintonsa hän työskenteli kesäisin saaristolaivan apupoikana. Ja tässä sitten lähtikin jo tie eteenpäin ja korkealle. Hänen ainutlaatuinen kykynsä oppia kieliä nimittäin huomattiin. Ja valmistuttuaan koulusta hän osasi suomea, ruotsia, kreikkaa, latinaa, ranskaa, saksaa ja venäjää, juuri niin, aivan ihan mieletöntä. Puolan kielen hän oppi puolalaiselta naapurilta, joka oli puutarhamestari, ja englannin kielen isänsä merimiesystäviltä, siis yhdestä isän ammatista, ja näin ollen kuitenkin englanti oli hänelle sellainen kuin akilleen kantapää. Hän ei tuntenut oloansa kovinkaan, niin kuin sanotaan, helpoksi englannin kanssa, ja varsinkin englannin lausuminen oli hänelle erittäin vaikeaa. Mutta sekään ei häntä myöhemmin sitten estänyt englantia jopa opettamasta. No, nuori Ramstedt tiedosti siis kykynsä oppia helposti vieraita kieliä ja arveli myös tietävänsä syyn lahjakkuuteensa. Eli jos henkilö osasi puhua suomea ja ruotsia, niiden rakenteen ja muodostuksen, jos hän osasi, niin hän oli kaikki tarvittava myöskin muiden kielten oppimisen ja kielen tutkimuksen aloittamiseen, hallintaankin jopa. No, moni lahjakkuutta tutkineen Howard Gardnerin mukaan kielisesti lahjakkailla henkilöillä on myöskin erityinen kyvykkyys fonetiikassa, pragmatiikassa, semantiikassa, syntaksissa, mutta myöskin heidän tapansa selittää, opettaa tai suostutella vaikuttaa useinkin hyvinkin luontevalta. Ja tämä oli erityisesti tämä luontevuus ja myöskin suostuttelu oli Ramstedtin ala ihan ehdottomasti. No, Ramstedt suoritti ylioppilastutkintonsa 1892. Hän kirjoittautui jälleen kerran äitinsä pyynnöstä keisarillisen Aleksanterin yliopiston teologisen tiedekuntaan, jossa hän opiskeli hebreaa, kreikkaa ja latinaa. Ja kielen opiskeluun tuli myöskin mukaan sitten esperanto, ja hän liittyi esperantoyhdistykseen ollen sen 3604. jäsen. Ja jo siihen aikaan Ramstedt oli sitä mieltä, että esperanto voisi olla nyt se kieli, jolla voitaisiin myöskin, joka voisi lähentää kansoja toisiinsa, ja näin ollen voitaisiin myöskin estää konflikteja. Ja esperanto oli myöskin se kieli, joka tuli itse asiassa, sillä tuli olemaan suuri, erittäin tärkeä rooli myöskin myöhemmin Japanissa Ramstedtille. No, pian kuitenkin Ramstedt huomasi, että teologinen tiedekunta ei kuitenkaan ollut hänelle sopiva opinahjo, ja hän vaihtoi filosofiseen tiedekuntaan, jossa opiskeli filosofiaa. Ja samalla sitten heräsi myöskin hänen kiinnostuksensa sanskritiin. Niin kuin hänen perheensä ja varsinkin isänsä myöskin Gustav Jon kärsi alituisesta rahapulasta, mutta tilannetta helpotti kuitenkin käännöstyöt, mitä hän pystyi tekemään, ja joista hänelle jopa myönnettiin palkintoja. Esimerkiksi 90 markan palkinto Euripideen Hyppoliten käännöksestä ruotsiin. Hän tapasi tulevan vaimonsa Ida Olivia Alexander Josefssonin tansseissa 18. elokuuta 1895. Ja tarinat kertoo, että Idan pitkät letit hulmosivat niin paljon, että Ramstedtille hyvin ominaiset pullonpohjalasit lensivät lattialle.
Ja muutenkin Ramstedin lähipiiri oli sitä mieltä, että tästä ei tule hyvä liitto. Tämä Mimmi ei nyt oikein sovi tälle Gustav Jonille, varsinkaan kun tiedettiin, että hän nimenomaan haluaa tutkijan uralle, mutta kyllä siitä onnellinen liitto kuitenkin sitten syntyi. Nuori pari avioitui 1897 ja heidän ensimmäisen lapsensa Sedgil Alisa syntyi vielä samana vuonna. Ramstedista ei kuitenkaan ehkä koskaan olisi tullut niin kuuluisaa tutkijaa, taikka tutkimusmatkailijaa, jos ei hän olisi tavannut professori Otto Donneria, joka sitten antoi hänelle huomattavaa apua. Tutkimusmatkoja oltiin siis tehty Suomesta jo 1700-luvun loppupuolella. Suomalainen Erik Laxman oli tehnyt tutkimusmatkoja Aasiassa jo ennen Ramstedia, ja hän nousi niiden avulla kuuluisuuteen ja suosioon itse asiassa. Seuraava tutkimusmatkailija oli Anders Johan Sjögren ja hänen jälkeensä Emma Kastreen, joka tutki suomalais-ugrilaisia kansoja Aasian ja Venäjän matkoillaan. Senaattori Donner oli yksi suomalais-ugrilaisen seuran perustajista, ja seura tietenkin johti sitten alan tutkimusta tähän aikaan, ja toimi myöskin tutkimusmatkojen järjestäjänä. Ja Ramstedista näin ollen kehittyi sitten yksi tämän tieteen alan merkittävimmistä edustajista, ja hän teki kaiken kaikkiaan 7 tutkimusmatkaa vuodesta 1898 lähtien. Ja hän oli erittäin arvostettu jopa niinkin paljon, että yksi, joka häneltä kysyi neuvoja ja mielipiteitä, oli muun muassa Gustav Emil Mannerheim. No, suomalais-ugrilaisen seuran käynnistämät tutkimusmatkat, niitä ei koskaan tehty suunnittelemattomasti tietenkään, vaan niitä ohjasivat tietenkin tieteellisen tavoitteellisuuden hahmottuminen, kansallisten tieteiden merkitystä korostaneet yhteiskunnalliset ja kulttuuriset aatevirtaukset ja tietenkin se kokemus, mitä aiemmat tutkimusmatkailijat olivat mukanaan tuoneet. Ja yleensä tämä aineisto oli 3 tyyppistä. Pääpaino oli yleensä sanastossa, sitten teksteissä ja sitten kieliopillisessa materiaalissa. Ja sanasto oli luonnollisesti tie kielen ja kielen puhujien ymmärtämiseen, varsinkin näiden tutkimusmatkojen aikana. Toisaalta sitten taas äänehistoria ja etymologia käsittelivät tavallisesti nimenomaan sanan mittaisia yksiköitä. Ja tyypillinen tekstityyppi näillä matkoilla oli myöskin sitten laulu tai kertomus. Mutta nämä tutkimusmatkat yleensä kestivät todella kauan ja ne olivat rasittavia ja näin ollen niille yleensä sitten pestattiin nuoria tutkijoita, ja jotka olivat siis akateemisen uransa ihan alkutaipaleella, mutta kuitenkin olivat ehtineet hankkimaan sen koulutuksen, mitä sitten tutkimusmatkailu edellytti. Ramstedin ensimmäinen tutkimusmatka alkoi 1898 siis, jolloin hän matkusti yhdessä vaimonsa ja pienen tyttärensä kanssa de facto Tšeremissien luokse tutkimaan heidän kieltään, eli siis Volgan varrelle. Ja tämä seutu oli täysin tuntematon. Mutta tästä matkasta voidaan hyvin ajatella, että siitä tuli kyllä paljon vaikeampi, mitä ehkä Ramsted koko perhe oli edes odottanutkaan. Esimerkiksi tällaisessa Tusnal-nimisessä kylässä heihin todella suhtauduttiin hyvin epäilevästi. Eihän tällaisia ihmisiä siellä ollut koskaan nähtykään. Ja mitä sitten tapahtui, oli se, että Ida Ramstedt sattui pelastamaan tässä kylässä todella sairaan pienen pojan hengen. Itse asiassa sen jälkeen tämä perheen arvostus nousi tietenkin arvoon arvaamattomaan. Ja näin ollen myöskin Ida Ramstedt jopa opetti tämän kylän naisia leipomaan. Eli näin ollen tämänkin tyyppisen rooliin hän sitten mukautui. No, nimenomaan tämän ensimmäisen tutkimusmatkan aikana Ida Ramstedt osoitti olevansa hyvin rohkea ja vahvahermoinen nainen, jota ei pienet eikä suuretkaan ongelmat pystyneet kyllä nujertamaan. Ja hän ylipäätänsä silloin, kun Ramstedt teki tutkimusta, hän huolehti aina kodista ja sitten tyttärestä tämän matkan aikana. Ja sopeutui myöskin hyvin primitiivisiin olosuhteisiin, eikä hätkähtänyt edes sellaista tilannetta, jossa pakkanen laski -40 asteeseen. Mutta perheen ensimmäinen todellinen koettelemus tapahtui juuri ennen joulua,
jolloin Urgassa puhkesi tulirokkoepidemia ja perheen tytär Sedgin sairastui. Ja näin ollen tyttären parantamiseksi kokeiltiin kaikkia yrteistä aina valkoisesta tammasta lypsettyyn maitoon ja kuivattuun ruohon, mutta mikään ei auttanut. Ja näin ollen ajateltiin, että ainoa asia on se, että Sedgil lähtee yhdessä äitinsä kanssa takaisin Suomeen. No, näin tapahtui ja Sedgil myöskin parani, mutta nyt sitten Ramstedt jäi yksin tänne tälle tutkimusmatkalleensa ja jatkoi matkaansa aina Kolmenjoen alueelle. Ida Ramstedt seurasi miestä myöskin seuraavalle tutkimusmatkalle, joka ulottui Afganistanin rajalle saakka. Ja tälläkin kertaa 5-vuotias Sedgil sai tulla mukaan. Muut lapset jätettiin sitten kotiin. Ja tämä oli itse asiassa Ramstedtille ja kielentutkimukselle hyvinkin tärkeää johtuen siitä, että tämän matkan aikana hän sai tehdä muistiinpanoja kahden veljeksen puhumasta kielistä pushtusta ja persian kielestä. Ja taitavan tulkin avulla vielä hän ymmärsi myöskin veljesten jopa puhuvan muinaismongolian sanoja. Ja tässä alkoi sitten hyvinkin intensiivinen tutkimusperiodi, jonka aikana Ramstedt pystyi erottamaan lähestulkoon 500 sanaa ja 2000 erinäistä hajanaista lausetta. Mutta tämäkin tutkimus päättyi yllättäen, kun nämä veljekset sairastuivat malariaan, ja pian myöskin Ramstedt ja jälleen perheen tytär Sedgil saivat myöskin tartunnan. Ja Sedgil ja myöskin sitten Ida, joka hänkin oli saanut tartunnan, paranivat varsin nopeasti, mutta Ramstedtin itsensä vointi oli todella, todella huono. Jopa niin, että heidän täytyy palata Suomeen. Ja nyt henkilöt, jotka olivat ajatelleet sitä, että Ida Ramstedt ei sopisi tutkijan vaimoksi, jopa tämän matkan aikana, jolloin Gustav Jon oli itse todella, todella vakavasti sairas, laivamatka Kaspian meren yli, mitä Ida Ramstedt tekee, hän pitää huolta paitsi miehestänsä, mutta myöskin muista kanssa matkustajista, jotka eivät kärsineet kuitenkaan malariasta, vaan he kärsivät meripahoinvoinnista, mutta hän auttoi heitäkin. Mutta tämän jälkeen Ida Ramstedt ei enää lähtenyt tutkimusmatkoille mukaan, koska hän oli saanut niistä kuitenkin sillä tavalla ehkä tarpeeksensa. Toukokuussa 1905 tutkimusmatkan kohteena olivat kalmukit, ja tältäkään matkalta ei puuttunut jännitystä, sillä matkalla Yrymkiin Ramstedt sai tietää, että seudulla liikkui tiikereitä. Ja näin ollen niin Ramstedtin apulainen reagoi tähän hyvinkin nopeasti ja sanoi Ramstedtille, että hänen pitäisi mennä vaunun takaosaan istumaan sillä tavalla, vaunun takaosaan istumaan, joka oli katolla peitetty ja etuosasta saattoi nähdä eteenpäin ja näin ollen varoittaa tiikereiden sitten mahdollisesta lähestymisestä. Ja Ramstedt totesikin myöhemmin, että hän kyllä oli nähnyt jotain suuria kissaeläimiä hyppivä jossain pusikoissa. Mutta tämäkin matka sitten päättyi ennenaikaisesti ja Ramstedt palasi huojentuneena perheensä pariin, joka tässä vaiheessa asui Lahdessa. Ja nyt tullaan tähän englannin kieleen, eli Ramstedt Lahdessa aloitti venäjän kielen opettajana Lahden yhteiskoulussa. Aikana, jolloin ylipäätänsä Venäjä ei ollut kauhean tällainen houkutteleva oppiaine eikä suuressa suosiossa. Mutta hyvinkin pian kielinero, kun hän oli, niin hänen opetusalansa laajeni sillä tavalla, että hän ruotsia, saksaa, ranskaa ja jopa myöskin sitä englantia, mitä hän ei mielestänsä niin kovin hyvin osannut. Sitten mennään vähän eteenpäin. Sakari Pälsin kanssa hän oli Mongoliassa 1909 ja sitten itse asiassa 1919 perhe oli palannut lomalta, kun Ramstedt sai soiton, eli hänet haluttiin itse asiassa ulkoministerin puheille, Rudolf Holstin puheille, joka sanoi, että nyt on sinun aikasi tehdä jotain maasi hyväksi, ja näin ollen sitten sinut on nimitetty asianhoitajaksi Tokioon, ensimmäiseksi sellaiseksi.
Ja Ramstedt oli sitä mieltä, että hän ei ollut kovinkaan hyvä diplomaatti, hän oli kielentutkija ja näin, mutta sitten hän tapasi presidentti Ståhlbergin ja sen jälkeen asia oli hyvin selvä. Ja Ramstedt lähti itse asiassa matkaan. Ja tietenkin tähän aikaan ylipäätänsä kielitaito oli erittäin tärkeä asia. Ramstedt ei tässä vaiheessa vielä osannut japanin kieltä, vaikkakin hän oli ostanut kyllä kielioppikirjan, japanin kielioppikirjan jo aikaisemmin. Mutta tässä näette matkan, hän lähti itse asiassa matkaan tyttärensä kanssa, 17-vuotiaan Elman kanssa, ja tämä matka, eli Lontoosta, kaiken kaikkiaan Lontoosta Japaniin kesti yli 3 kuukautta, eli paljon kauemman aikaan kuin Finnairin lento, joka tänään kesti 9,5 tuntia. Kuitenkin tämän matkan aikana Ramstedt käytti sen hyvinkin hyödyksensä, ja hän opetteli sen japanin kielen. Ei mitenkään täydellisesti, mutta kuitenkin sillä tavalla, että hän pystyi tämän jälkeen kyllä sitä käyttämään hyvin usein. Alkuvaiheessa hän käytti ensin esperantoa, mutta pikkuhiljaa japani tuli niin vahvasti esille, että hän osasi sitä niin hyvin, että sen takia hän sitten jätti esperanton pois ja puhui japania. Tässä nähdään tämä laiva, jolla he tulivat, eli Iomaru, ja tuossa on sitten kuva Ramstedtista ja hänen tyttärestänsä. Saavuttuaan Japaniin, niin vaikka hän käytti japanin kieltä, niin esperanton osaajat Japanissa, esperantistit, ottivat häneen heti yhteyttä ja järjestivät Ramstedtille todella hienon vastaanoton. Ja itse asiassa hyvinkin pian levisi myöskin tieto tällaisesta suomalaisesta suurlähettilästä, joka ei osannut ainoastaan japania, vaan myöskin esperantoa. Ja nimenomaan Ramstedtin monialaisuus oli se, mikä pääsi Japanissa esille. Eli hän piti puheita merenkulusta, naisten asemasta, teollisuudesta ja Suomen valtioon liittyvistä asioista ja tietenkin myöskin urheilusta. Eli vähän niitä asioita, varsinkin naisten aseman, mistä myöskin tänä päivänä paljon jutellaan. Tässä näkyy ensimmäinen nyt sitten Ramstedtin asunto Tokiossa ja sitten hän sen jälkeen, kun hän on antanut lähettiläskirjeensä. Moninaisia tehtäviä. Japanissa tunnettiin siis Hannes Kolehmainen ja keihänheittäjä Jonni Myyrä, heidän saavutuksensa. Ja paradoksaalista on se, että Ramstedt, jolla oli siis vieläkin 5 todistuksesta urheilu, niin hän kuitenkin, hänet kutsuttiin hiihtokilpailuihin ja tuomaristoihin ja näin poispäin, koska oletettiin, hän osaa myöskin kaiken suomalaisesta urheilusta. Jopa niin, että Ramstedt hankki Japanin keisarilliselle perheelle murtomaa sukset, koska niitä myöskin sitten sieltä haluttiin. Lahjaverkostojen kudelma, nimenomaan sen takia, että Ramstedt oli niin nöyrä ja hän osasi erittäin hyvin japanin kieltä. Hän tiesi, että henkilökohtaiset suhteet, joita tietenkin joiden rakentamiseen menee paljon aikaa, ne ovat erittäin tärkeitä. Ja näin ollen, niin hän oli ensinnäkin kirjeenvaihdossa monien professorin, muun muassa Kurakichi Shiratorin kanssa, mutta hän tutustui myöskin kruununprinssi Hirohitoon ja myöskin toiseen prinssiin Higashi Fushimiin, ja he ystävystyivät. Ja näin ollen, Ramstedt sai, ja hänestä tuli myöskin kuuluisa henkilö. Itse asiassa hänestä tuli sellainen diplomaatti, josta tiedettiin, että hän on se ainoa diplomaatti, joka osaa japanilaisten tapoja ja japanin kieltä. Hän sai tosiaan myöskin sitten jalansijaa japanilaisessa tiedeyhteisössä, ja tässä hän erottui esperanton takia. Mutta se, mikä on kaikista tärkeintä, ehkä jos puhutaan poliittisesta vaikuttamisesta, on Ramstedt ja Ahvenanmaan kysymys. Mä ihan nopeasti tämän kerron, koska Ramstedtilla oli merkittävä rooli tässä. Ahvenanmaa oli kiistakapula Suomen ja Ruotsin välillä, ja itse asiassa 1917 tehtiin tällainen Ålandsrörelse Ahvenanmaalla, jonka tarkoituksena oli saada Ahvenanmaa liitetyksi Ruotsiin. Ja tästä tulikin sitten kiistakapula. Ruotsin hallitus yritti ottaa tämän asian esille Pariisissa rauhankonferenssissa 1919. Ja itse asiassa tätä varten, mitä Ramstedt nyt teki, oli se, että
linkkinä oikeastaan toimi japanilainen kielentutkija, eli Kiichi Toyama, jolle Ramstedt oli opettanut suomen kieltä. Ja Kiichi Toyaman setä, entinen talousministeri paroni Tanetaro Megata, joka tässä kuvassa näkyy, hän oli japanilaisen delegaation johtaja. Ja itse asiassa Ramstedt oli saanut vihiä siitä, että voi olla, että äänestys tulee menemään sillä tavalla, että Ahvenmaan tullaan liittämään Ruotsiin. Eli ruotsalaiset olivat ehdottomasti vahvoilla. Ja näin ollen Ramstedt pyysi nyt sitten Kiichi Toyamaa antamaan tällaisen muistion, joka ruotsalaiset olivat tehneet hänelle. Ja hän halusi tehdä siihen korjauksia sillä tavalla, että tämä niin olisi paremman. Tässä sanotaan, että Suomella olisi mahdollisuuksia. Ja näin ollen hän sai tämän muistion ja ryhtyi tekemään siihen korjauksia. Ja nimenomaan tämän jälkeen, hänellä oli siis 2 päivää aikaa, hän teki 14 kohdan muistion, jossa oli sellaisia aspekteja, jotka tukivat nimenomaan Ahvenanmaan olemista Suomen liitettävänä. Ja näin ollen tämän jälkeen Ramstedt toimitti tämän muistion Toyamalle juuri ennen Geneveen lähtöä, eli äänestys oli Genevessä kansaliiton kokouksessa. Ja myöskin baroni Megata kiitti Ramstedtia erittäin paljon tästä, eli nyt japanilainen delegaatio laivamatkan aikana Geneveen pystyvät todellakin tutustumaan kaikkien materiaaliin ennen tätä äänestystä. Ja näin ollen kansaliiton pääsihteeri Inazo Nitobe julisti 24. kesäkuuta 2021 päätöksen, jonka mukaan Ahvenanmaan saariryhmä kuuluisi Suomelle. Ja tämä on sellainen asia, joka ei ole ollut niin usein esillä, eli siis Ramstedt on ollut taustajoukoissa hyvinkin voimakkaana sitten vaikuttamassa. No, diplomaattina vahvuudet näkyvät tässä. Kielitaito, vaatimaton luonne, päättäväisyys ja omatyylinen toimintatapa, joka oli ehkä lähempänä tutkimusmatkailijan toimintatapaa kuin tällaisen ammattidiplomaatin. Ja sen jälkeen, kun Ramstedt itse asiassa 10-vuotisen diplomaattiuransa päätti 1929, hänet kutsuttiin vielä tämänkin jälkeen Japaniin hyvin usein luennoimaan, oli sitten luennot kielitieteestä tai vaikka puutarhan hoidosta. Mutta vahvat naiset olivat Ramstedtin menestyksen mahdollistajana, ihan ehdottomasti. Hänen äitinsä, joka köyhyydestä huolimatta oli sitä mieltä, että pojan täytyy saada kunnon koulutus, niin kuin muidenkin lasten. He menivät hyvinkin ohuissa vaatteissa talvella kouluun ja tulivat kotiin ja kylmään veteen sitten laittoivat sormensa, että ne vähän niin kuin lämmittäisivät niitä kylmässä vedessä. Ja toisaalta myöskin Ida Ramstedt, josta olen teille jo kertonut. Diplomaattivuosien jälkeen, tai itse asiassa niiden keskellä jo, Ramstedtit ostivat tällaisen tilan Kiilasta, ja siellä sitten Ramstedt voi itse asiassa tehdä tutkimustansa ja puutarhan hoitoa. Ja 100 vuotta Ramstedtin maihin nousun jälkeen, niin kuin voidaan sanoa, tänä vuonna me juhlitaan todellakin diplomaattisuhteiden 100-vuotisjuhlavuotta erittäin tällaisen kattavan ohjelman merkeissä, jossa on Tove Jansson-konferenssia viime vuodelta, Timo Honkelaa tekoälyseminaarissa, ja voidaan sanoa, että Team Finland, eli Suomen suurlähetystö, Suomen Japanin instituutti, Business Finland, ja myöskin suomalainen kauppakamari, ollaan vahvempia kuin koskaan. Ja itse asiassa kutsutan teidät kaikki myöskin tulemaan kaikkiin meidän tilaisuuksiin sekä täällä Suomessa että Japanissa. Eli tämä on, voidaan sanoa, rohkean pioneerin J.J. Ramstedtin ansiota. Kiitos. Mä luulen, että ikävä kyllä tässä nyt, koska tämä videoidaan, niin tässä on vähän tämmöistä niin kuin aikataulullista kysymystä, mutta jälleen kerran näemme, kuinka tärkeää on omapäisyys, päättäväisyys ja halu tehdä niitä asioita, jotka on tärkeitä, kaikkia tärkeitä ominaisuuksia tutkijoille. Ja myöskin kulttuurien kielen tutkimus on tärkeää, että pitäkää huolta jatkossakin humanististen tutkimuksen merkityksestä. Kiitoksia kaikille osallistujille, kiitoksia kaikille puhujille. Olivat erittäin mahtavia esitelmiä, ihania aiheita. Ja toivottavasti näemme seuraavilla tieteenpäivillä uudestaan. Kiitoksia.